No niin, tervehdys kaikki rakkaat kuuntelijat ja tervetuloa Ossin Leffa-arkistokanavalle sekä Ossin ja Samulin Leffa-podcast-sarjaan. Ja tänäänhän me nyt taklataan sitten tätä Hammer-kuukauden viimeistä jaksoa. Tässä on jo höpetelty vähän Hammerin Gorgonista ja sitten ollaan höpetelty Hammerin The Mummista. Ja tietenkin sitten viime jaksossa tuosta Hound of Baskervillesistä, eli missä sitten Hammer kokeili niin kuin, vähän niin kuin taitojaan sitten Sherlock Holmes-hommien kanssa. Ja nyt sitten puhutaan tänään Hammerin Horror of Draculasta ja näitä kaikkia neljä elokuvaa, mitä ollaan tässä tämän lokakuun aikana käsitelty, niin niitä yhdistää kaikkia se, että kaikki on ohjannut Terence Fisher, klassikko Hammer-ohjaaja, sekä sitten pääosissa on ollut Christopher Lee ja Peter Cushing. Ja sehän on oikeastaan se niin kuin Hammerin syvin olemus niin sanotusti. Mutta Ossin ja Samulin Leffa-podcastissa tänään totta kai tuttuun tapaan meillä on Samuli. Hei kaikki! Ja sitten meillä on tuttuun tapaan vieraana Sam Laser. No, pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa, joo. Samuli oli tuossa live-striimissä tuossa viikko sitten, nyt kun kuvataan tai kun tätä nauhoitetaan, tätä podcast-jaksoa, niin viikko tästä taaksepäin, niin Samulin kanssa vedettiin live-striimiä. No, se oli ehkä vähän semmoinen, tuli vähän sitä Quiet Mania otettua siinä ja ehkä muutakin virvokejuomia. Joo, se oli semmoinen kevytmielinen 5 tunnin juttu tuokio, mutta ehkä nyt vähän ollaan vakavemmilla tunneemmilla. Mä kuulin tästä, niin mä olisin toivon, että te olisitte pelannut sitä Quiet Man pleikkaripeliä, joka olisi ollut mielenkiintoinen playthrough. Oikeastaan lähinnä, mikä siitä Quiet Manista mulle tuli mieleen, niin tämä Zero Ninein vanha kappale, Quiet Man Shouting kappale. Et se oli niinku se, mikä mulla pyöri koko Livestreamin päässä, ja mä taisin päästä sitä uloskin välillä jossain vaiheessa, koska siitä tuli niin ylitse pääsemätön taakka jo, että se pyöri tuolla päässä. Mutta mitäs jätkät, me ollaan nyt katteltu sitten Hammerin Dracula-leffa, eli Horror of Dracula. Mähän on käynyt tuossa mun Kauhun 31 päivää -videosarjassa läpi kaikki nämä Hammerin nämä jatko-osat, nämä Dracula-jatko-osat, paitsi viimeistä osaa en käynyt, Satanic Rites of Dracula, siitä en puhunut mitään. Jos sen jossain vaiheessa käsiin, niin saan, niin joskus vaikka voin korvauksena tehdä sitten jonkun jakson siitä kyseisestä leffasta, mutta tänään me katsottiin se elokuva, mistä kaikki alkoi niin sanotusti, tai oikeastaan Hammerin niin kuin kauhu tämmönen niin kuin nousujohde, tai kauhuleffasta Hammer sitten tuli oikeasti kunnolla tunnetuksi. Hammerhan teki ennen näitä kauhuleffoitakin vaikka mitä leffoja, sotafilmejä, trillereitä ja tämmöisiä, mutta sitten kauhuleffabuumi alkoi sitten Hammerin studioilla urakalla, kun tuli Curse of Frankenstein ja Horror of Dracula. Ja Horror of Draculahan tuli sitten heti tämän Curse of Frankensteinin perään vuonna 1958. Ja tämä sitten niin kuin oikeastaan segmentoi Peter Cushing ja Christopher Lee niin kuin tämmöisen star powerin. Joo, ja siis tämä oli ainakin itselle ensimmäinen niin kuin Hammer-leffa, mitä kautta mä oon tähän firma on tutustunut, en mä tietty tähän aikaan, kun mä oon tämän ensimmäisen kerran nähnyt, että mitä mä sullekin sanoin tuota leffaa kattoessa, että mä uskoisin, että tää on ensimmäinen niin kuin Dracula-filmi, minkä mä oon lapsena tai seminuorena nähnyt kokonaan. Näistä niin kuin alkuperäisesti saatto olla nimenomaan, että mä oon nähnyt jonkun helvetin huonon 2000-luvun Dracula-filmin näihin aikoihin, mutta tää oli se, että minkä mä muistin, että me oltiin tyyliin vanhempien kanssa tuolla laskettelureissulla jossain pohjoisemmassa päin, ja tuli tyyliin Yleltä, ja porukat sanoi, että no, täältähän tulee niinku klassikko Dracula, että tämä mekin ollaan nähty, ja katsottiin porukalla, ja jäi vaan mieleen sieltä lapsuusvuosista tämä, että mä sitten myöhemmin näin Bela Lugosin versiot ja näin edespäin, mutta mulle jotenkin tämä Hammeri on aina tossakin mielessä jäänyt mieleen nimenomaan niin kuin Christopher Leen Dracula ja tyyli, että tää on mulle se ensikosketus niin sanotusti näihin vanhempiin Dracula-leffoihin. No mä oon ite nähnyt ton Bela Lugosin Dracula-leffan ihan ensimmäisenä Dracula-leffana, ainakin muistaakseni,
Mutta tota, on ehkä ennen sitä nähnyt jotain pätkiä telkkarista joskus 90-luvulla, kun on tullut jotain vampyyrileffaa tai jotain muuta vastaavaa, mutta jotakin tämä Horror of Dracula, kun mä näin tämän, mä olin vähän päälle 20, kun mä näin tämän ekaa kertaa, niin jotenkin tämä oli semmoinen leffa, niin kuin, mitä mä heti vertasin sitten Universalin siihen vanhaan 31 vuoden Dracula-leffaan, ja mä jotenkin ajattelin heti, että tämä on paljon niin kuin moniulotteisempi elokuva, ja Christopher Lee niin kuin performanssi Draculana on paljon semmoinen laajamittaisempi kuin Bela Lugosilla, että Bela Lugosi on kyllä hyvä Dracula, ei käy kiistäminen, mutta hirveän monet on sitä mieltä, että ehdottomasti Lugosi on paras Dracula ja näin, mutta kyllä mä oon ollut sitä mieltä, että Christopher Lee on parempi Dracula kuin Bela Lugosi. Mä ymmärrän kyllä sen niin kuin alkuperäisen klassikon viehätyksen siinä, mutta niin kuin, kyllä Christopher Lee ei todellakaan, se ei matki mitenkään Bela Lugosi missään käänteessä, että se on koko aika niin kuin vetää omaa niin kuin tulkintansa Draculasta. Mä tykkään siitä enemmän kyllä. Joo, mulla on vähän samaa ja myöskin sitä nostalgiaa Christopher Lee Draculasta, mutta mites Samuli? Tämä oli itse asiassa mun toinen Dracula-elokuva, jonka mä oon koskaan nähnyt. Mikä on sun ensimmäinen? Kun mä, totta kai niin kuin klippejä niin kuin monista noista on. Joskus mä katsoin sitä esiteinnästä Bram Stokerin Draculaa johonkin puoleen väliin, mutta silloin sitä ei oikein jaksanut. En mä tiedä, että pitäisikö sille antaa uusi mahdollisuus joku päivä. Se on vähän pitkä ja siinä on omat huonot puolensa, mutta siinä on kyllä hyvätkin puolensa siinä. Niin. Että se on vähän niin kuin kaksijakoinen filmi. Joo, ja sitten varsinainen ensimmäinen Dracula-leffa, jonka mä oon kokonaan nähnyt, oli toi Nosferatu. Alkuperäinen. Siis se mykkä. Joo, se ihan se 20-luvun. No sehän on ihan huikea leffa ainakin, mitä mä oon ymmärtänyt. Mä en ole vieläkään nähnyt sitä. Joo, siis mä oon nähnyt siitä. Mä oon nähnyt Werner Herzogin ohjaaman ja Klaus Kinskin tähdittämän remakein siitä leffasta, joo, mutta mä en ole nähnyt sitä alkuperäistä. Se on kestänyt tosi paljon aikaa niin kuin on jo muihin aikalaisiin verrattuna, mutta siihen on sitten tosi paljon se omanlaisensa tyylikin. Että mutta oon mä siitä nähnyt ne kuuluisimmat kohtaukset ja shotit nähnyt. Niin kuin joo. Se on aika nightmare fueli vielä tänäkin päivänä. Joo, mutta tämä oli niin kuin tosi virkistävää. Mä niin kuin en ole kokonaista Hammer-leffaa koskaan nähnyt, totta kai klippejä niin kuin kymmeniä, mutta mä dikkasin, että tämä oli niin kuin semmoinen tosi ei voi sanoa nopea temponen, mutta semmoinen, että tässä ei ole yhtään tylsää hetkeä. Koko ajan niin kuin tapahtuu jotain niin kuin juonelle olennaista. Silleen, että ei koskaan niin kuin ole semmoista ns. Mitään turhaa dialogia, mikä niin kuin vaan niin kuin jurnuttaisi. Niin. Se varmaan, siis tämän elokuvan kestokin niin kuin 79 minuuttia, niin sekin varmaan tukee sitä tosi paljon. Tosin mulla on kaksi versioa tästä. Mulla on Jenkki-DVD, mikä on 81 minuuttia, niin kuin lukee DVDn takakannessa, että on 81 minuuttia kesto. Ja sitten me katsottiin tämä brittiversio, missä lukee 79 minuuttia takakansikesto. Mutta se voi olla, että ehkä tästä on leikattu jotain pois, koska se mun Jenkki-versio on not rated-versio, ja tämä on 15 niinku ikärajan versio. Et mä en tiedä, voi olla, että ehkä tästä oli jotain otettu pois, mutta en mä nyt huomannut, että jos oli tästä otettu pois jotain, niin en mä ainakaan muistanut, että mitä tästä olisi leikattu. Joo, mutta toi on hyvä, että mitä Samulikin tosi just sanoo nimenomaan, että tää on niin kuin kiikeetempoinen. Samahan me puhuttiin sitten niin kuin Baskerville koira-versiossa. Et hyvin siis tiivistetty versio. Että nimenomaan. Hyvin tiivistetty, että tässäkin kun se niin kuin alusta asti selviää, että missä ollaan niin kuin ideassa. Ensimmäisen 10 minuutin aikana sä tiedät, mistä on kyse. Ja niin kuin alku on käsitelty. Ja sitten vasta juoni alkaa. Ja sitten kun se juoni alkaa, niin se menee koko aika eteenpäin. Että siellä ei ole mitään hirveämpää tunnelmointia. Että se kaikki niin kuin tunnelma ja leffan, se miljö ja nää on siinä lavasteissa ja näyttelysuorituksessa. Ja sitten muuten tää on aika nopea tempone. Joo, ja sitten pitää siinä ottaa mielessä huomioon se, että Hammerilla on oikeastaan se niin kuin etuoikeus siinä, että
jos miettii nyt vaikka tätä Horror of Dracula ja sitten Hound of Baskervilles, niin nehän on niinku molemmat semmosia niinku aika tunnettuja tarinoita, tai siis aika tunnettuja tarinoita, tosi tunnettuja tarinoita, että Hammerilla on ollut oikeastaan se etulyöntiasema, että ne on voinut tehdäkin vähän lyhyemmän tiivistelmän, koska ne on voinut hyvin olettaa, että tämä tarina on aika monille tuttu. Oli se sitten tämä elokuva tai sitten Hound of Baskervilles. Ihan kumpi vaan. Mutta jotenkin mua kiinnostaa nyt just toi, että kun Sam Lazeri tässä mainitsi, että tämä oli ensimmäinen Hammer-elokuva, minkä hän on nähnyt alusta loppuun kokonaan, niin tämä on vähän ollut tämä meidän, jotenkin tämä Hammer-kuukausi ollut silleen nyt niin kuin näiden podcastien osalta silleen, että musta tuntuu, että kun, en tiedä johtuuko se nyt siitä, että me tehtiin ne kaksi ekaa jaksoa aika nopeasti, ja sitten ne tuli aika nopeasti ulos, ja nyt niin kuin kuukauden loppupäässä tulee niin kuin tämä Baskerville-jakso, ja nyt tämä jakso tulee sitten ihan niin kuin lokakuun viime metreillä ulos, niin mä en tiedä, että jotenkin, että kun me ollaan kaksistaan vedetty tähän jaksoon asti, ollaan vedetty Samulin kanssa, niin mä en tiedä, onko jotenkin mulla on sellainen fiilis, että mä en olisi ajatellutkaan niin kuin koko Ossi ja Samulin leffapodcasti, että mä olisin, että ai niin, me ollaan tehty niitäkin kuitenkin jo muutama jakso, että niin kuin, kun ehkä se johtuu siitä, että mä oon tehnyt joka päivä jumalauta kauhun 31 päivää videosarjaa, niin se voi ehkä niin kuin, siitä tulee aika overwhelming, niin sitten jotenkin nämä podcast-jaksot ei ole tuntunut ehkä niin semmoisilta eventeiltä, miltä ne yleensä tuntuu, koska yleensä jos me tehdään podcast-jakso, niin ne tuntuu aina semmoisilta, niin kuin, että se on event, niin kuin, että nyt me katsotaan leffa, otetaan muutama bisse ja jutellaan leffasta. Joskus otetaan useampikin bisse ja vähän ehkä viskiäkin. Niin, niin ne on yleensä semmoisia tosi event-tuntuisia, mutta kun viimeisinkin jakso, mikä me nauhoitettiin se syysloma viikolla arkena. Et me juotiin kahvia Samulin kanssa tässä ja juteltiin leffasta, niin se tuntui hassulta jotenkin, että normaalisti aina lauantaisin tai perjantaisin kokoonnutaan tähän ja nautitaan viikonlopusta ja hyvistä elokuvista, niin tämä tuntuu jotenkin hassulta sille omalla tavallaan tämä kuukausi, että en mä tiedä, tosi outo niin kuin tämän Ossi ja Samulin leffapodcast-sarjan osalta. Sulla on ollut kyllä aika arvostettava urakka tuossa kauhun 31 päivää, että en ihmettele, jos se tuntuu just vähän massalta. Että no itse asiassa tänään oli eka päivä, kun mä jouduin laittaa YouTube-yhteisö tuonne niin kuin puolelle laittaa päivitykset. Mä en kerkeä oikeasti vaan kuvaa ja editoida sitä tämän päivän jaksoa. Et mulla meni, tänään meni aikataulut vaan silleen, että mä en yksinkertaisesti kerännyt sitä, niin mä joudun tehdä huomenna kaksi jaksoa. Kuvaamaan ja editoimaan. Et mulla tulee aika kiire huomenna illalla, mutta joo, no onneksi tää on aika loppu, että mulla on 4 jaksoa enää tekemättä, että no. Et tiistaina tulee vika, mutta mulla olisi sitten Halloween-spesiaalikin vielä, mikä pitäisi kuvata. Viime vuonna mulla ei tullut Halloween-spesiaalia ollenkaan, mutta niin tänä vuonna pitäisi joku tehdä, mutta on ollut aika monen urakka, voin sen kyllä sanoa, että joo. Mutta tänään kun nauhoitetaan tätä, niin mä julkaisin vihdoin ja viimein meidän, mun ja Samulin sen viimeisimmän podcast-jakson, eli Hound of Baskervillesin, niin tänäänkin kuitenkin tuli video ulos meikäläisen kanavalle, että nämä kaksi vikaa podcast-jaksoa tästä Hammer-kuukaudesta tulee aika tälleen niin kuin loppupäässä kuukautta. Joo, että sitä Baskervilleen sivuttiin kanssa vähän siinä livessä, ja silloin heräsi myös siihenkin kiinnostus. Niin oli joo, me puhuttiin livessä jo siitä. Mm-hmm. Kun mulla sattui se Art of Blu-rayna olemaan, niin puhuttiin siitäkin. Joo, kyllä. Kuuntelen jakson, niin tiedät, mitä mieltä olemme siitä. Mites kerronko mä, mistä Horror of Dracula kertoo, vai haluatko joku muu yrittää? No, kuka nyt haluaisi lähteä tiivistämään tässä yksinkertaisesti niin Draculan? Niin, no mä olen tämän keskusteluohjelman Ville Lähde, mies, joka joutuu aina hikisissä leffanörteissä kertomaan juone. Tai se yleensä menee Villen kontoille niissä jaksoissa, mutta joo, siis leffahan alkaa siis sillä, että sen sijaan, että Renfield saapuisi
tänne Transylvaniaan. No okei, lähdetään siitä, että tämän elokuvan tapahtumapaikkana ei ole Transylvania, vaan nämä Hammerin Dracula-elokuvat sijoittuu johonkin tämmöiseen niin kuin Etelä-Saksaan, johonkin Bayerin alueelle sinne. Sitä ei mun käsittääkseni eritelty missään. Mikä ei sitä se eritellä, paikka, mutta niistä huomaa niistä kaikista majataloista ja niistä semmoisista. Joo, ja siis se paikan nimistä. Karlstad ja mitä näitä kaikki. Se on sama näissä Frankenstein-leffoissakin, niissä on aina jotain tämmöisiä niinku nimiä. Mutta se on tavallaan ihan hauska luova ratkaisu, että luotu vähän niinku semmoinen oma maailma siihen silleen, että ei liikaa niinku perusteta sitä johonkin todelliseen paikkaan. Vaikka niinku Draculahan nyt kuuluisi olla Transylvaniassa, mutta eipä tässä. No joo, ei me näissä Hammerin Dracula-leffoissa ikinä sinne Transylvaniaan päästä. Lontooseenkin päästään vasta sitten, kun tuli tämä vuonna 1972 tuli kuudes Hammerin Dracula-elokuva, Dracula AD 1972, Suomessa tunnettu paremmin nimellä Draculan Kosto. Siellä päästiin vasta sitten Lontooseen ja kaiken lisäksi vielä 70-luvun Lontooseen, mutta tämä sijoittuu niin kuin sinne 1800-1900-luvun taitteeseen nämä muut Dracula-elokuvat. Ja tämä tosiaan joo, sijoittuu johonkin Keski-Eurooppaan, ei Romaniaan, Transylvania-alueelle, mutta kuitenkin. Tässä tosiaan Jonathan Harker, joka on myöskin sitten tästä Bram Stokerin kirjastakin tuttu hahmo, hän saapuu niin kuin Draculan linnaan, ja hänellä on tämmöinen niin kuin tehtävä, että hän menee sinne niin kuin kirjaston hoitajasta jotain luetteloimaan Draculan kirjoja. Hän saapuu Draculan linnaan, sitten Christopher Lee tulee sitten siellä, niin kuin tai oikeastaan alkuun hän tulee niin kuin tyhjää linnaa, kukaan ei avaa hänelle ove eikä mitään, vaan hän saapuu sitten, niin kuin, no siellä on avoimien ovien päivä siellä Draculan linnassa, ja Jonathan Harker saapuu linnaan sisälle, ja alkuperäisessä tarinassahan Renfield saapuu niin kuin kiinteistövälittäjän roolissa sinne, ja sitten Renfieldistä tehdään tämmöinen niin kuin Draculan orja, mutta tässä elokuvassa se käy niin, että Jonathan Harker saapuu Draculan linnaan ja on silleen, että jaha, onko täällä ketään kotona, ja että kattelee vähän ympärille ja sitten istuu katettuun ruokapöytään siinä, se katsoo silleen, että okei, täällä on niin kuin ruokapöytä katettu ja näin. Siinä on jätetty kirja hänelle kuitenkin, joo, että anteeksi, joo. Dear Mr. Harper, että en ole vastaanottamassa, mutta olen teille kattanut pöydän ja näin. Joo, jotain tämmöistä. Ja sitten tulee Draculan tämmöinen niin sanottu hench lady tai vampire woman tulee sitten sieltä, joka pyytää Jonathan Harkerilta, että voisitko auttaa minua, että hän pitää minua täällä niin kuin vankina. Ja tälleen näin, ja sitten Jonathan Harker on silleen, että, niin kuin, että ai kuka, ai Count Dracula pitää sua täällä vankina vai? No sitten se nainen näkee jotain Jonathan Harkerin selän takana ja lähtee karkuun. Ja sitten Jonathan Harker kääntyy katsomaan, niin sitten siellä seisookin Christopher Lee näyttelemä Dracula, joka on hieno ilmestys kyllä siellä vähän varjoissa seisoo ja tulee hienot musiikit tukee sitä kohtausta. Ja sitten Christopher Lee saapuu sieltä tervehtimään Jonathan Harkeria ja näyttää Jonathan Harkerille hänen oman huoneensa, ja sitten siinä on jotain tämmöistä, että joo, pahoittelut, että minun sisäkköni on jossain muualla, että täällä on vähän sotkuista ja tällaista näin. No se sotkuisuus johtuu varmaan siitä, että no se on vittu vampyyri, joka asuu jonkun toisen vampyyrinaisen kanssa siellä linnassa ja diipadabaa. Että mä dikkasin siitä Christopher Leen tyylistä, että sen mitä nyt on Lugosin pätkiin nähnyt tuosta vanhasta 31 vuoden, niin Lee osaa tosi hyvin vetää semmoisen hienostuneen roolin, ja tuntuu, että se on vähän aina sen hahmoissa semmoinen tosi elegantti. Joo, nimenomaan elegantti. Ja sitten sitä ehkä olisi voinut ehkä vielä kaivata vähän lisääkin, mutta totta kai niin kuin, kun leffa lähtee käyntiin, niin heti ymmärtää sen kaavan, että nyt on vaan pakko mennä eteenpäin. Niin, kyllä, just näin. Ja siis kun Christopher Lee tulee sinne niin kuin kohtauksessa, se tulee tosi silleen, niin kuin, se puhuu aika nopeasti. Ja silleen niin kuin, yes, my name is Dracula, welcome to my castle, ja tälleen niin kuin se vähän vaikutti siltä, että siellä on vähän kiireitä ja muita asioita hoidettu. Joo, just silleen niin kuin, että ja sehän on aika toimeliasta tässä elokuvassa. Joo, kyllä, niin se on aika toimeliasta, mutta siis Christopher Leehan kertoi tästä kohtauksesta silleen, että kun ne oli Peter Cushingin kanssa, ne oli tehnyt Curse of Frankensteinin ja sitten Horror of Draculan,
Ja ne meni sitten Horror of Draculan ensi ilta näytökseen niin kuin New Yorkissa. Kun tämä Hammer on kuitenkin brittiläinen firma ja näin, niin se oli iso juttu, että niillä on niin kuin iso ensi ilta näytös sitten siellä Jenkeissä, niin kuin New Yorkissa. Ja sitten Christopher Lee muisteli sitä, kun se oikein kauhisteli, että hei herra jumala, tuolla on hirveän iso mainos, missä mä olen Draculana, niin kuin siis jossain kadulla, tiedätkö, näkyy elokuvateatterin ulkopuolella näin, ja ne oli Christopher Leen kanssa, ei kun ton Peter Cushingin kanssa keskustellut tästä, niin kuin, että kauhean kun täällä on tämmönen, ja sitten Peter Cushing oli vähän toppuutellut Christopher Leetä, että joo, no ei se mitään, tää on elämää tämmönen ja näin, että jotain tämmöstä. Ja sitten oli, Christopher Lee puhui siitä, että ne oli mennyt katsoa sen elokuva, tai niin kuin ne meni siihen ensi-iltanäytökseen, ja jengi oli vähän niin kuin naurannut siellä, tiedätkö, silleen niin kuin omalla tavallaan niin kuin alkuun, niin kuin, että se oli vähän niin kuin hauskaa, koska Hammerhan toi niin kuin tämän goottikauhun uudestaan niin kuin 50-luvun lopussa, mutta väreissä. Ja ne toi veren mukana ja vähän semmoisen seksuaalisuuden ja näin. Niin kuin, että veri ja seksuaalisuus oli vähän niin kuin Hammerin lisämauste tähän koko hommaan. Ja tietysti se, että ne elokuvat on väreissä, koska jengi oli jo 30- ja 40-luvulla nähnyt näitä klassisia monsterijuttuja, ja koko 50-luku oltiin katsottu kaikkea niin kuin Atomic Age-leffoja, niin kuin tämmöisiä enemmän science fiction kauhujuttuja, niin kuin, että joko tarantella muuttuu isoksi, niin kuin, kuten esimerkiksi elokuvasta Tarantula, ja niin edespäin. Kaikkea tämmöistä, niin kuin, että ydin niin kuin sodan uhka oli paljon isompi pelote kuin jotkut Draculat ja Frankensteinin hirviöt. Niin, se voi olla, että se oli vähän niin kuin uudelleen niin kuin yleisöjen haastamista, että, joo, että saadaan, niin kuin vanhalle, saadaan niin kuin klassinen kauhu takaisin niin kuin muotiin. Kyllä, että se tuli Hammerin kautta ehdottomasti niin kuin takaisin muotiin tämä klassinen kauhu, mutta siis kun Christopher Lee puhui, että siinä leffan alkupuolella jengi vähän niin kuin sille naureskeli ja niillä oli hauskaa siellä näin, mutta sitten Christopher Lee sanoi, että siinä vaiheessa, kun hän itse tuli niin kuin siihen valkokankaalle ja niin kuin oli sille, että I am Dracula, welcome to my castle ja näin, niin yleisö oli kuulemma ihan hiljaa. Ja yleisö oli ollut joka kohtauksessa ihan hiljaa, kun Christopher Leen Dracula oli valkokankaalla. Että se oli vaikuttava niin kuin roolisuoritus niin kuin selkeästi, niin kuin, että ihmiset osti sen. Että nyt tämä on ihan erilainen Dracula kuin se, mikä se unkarilainen äijä, mikä meillä oli silloin joskus 30-luvulla, tämä on ihan eri siis juttu. Toi on ymmärrettävää, koska siis niin kuin munkin aikana, että ennen kuin mä tiesin mitään hänen aikaisemmista töistään ja näin edespäin, kun hänet näki vaikka, no mun tapauksessa, että mikä on, ennen kuin edes varmaan tajusin yhtä, että mä en muista, että näinkö mä tämän Hammerin Dracula ennen kuin mä näin ensimmäisen niin kuin Taru Sormusta herran. Niin. Niin vittu, kun Saruman tulee screenille, niin onhan se pysäyttävä. Joo. Vitun roolisuoritus. On, siis Christopher Lee on aina hyvä. Christopher Lee on vaan semmoinen presenssi, että se jättää jälkeensä. Kyllä. Tavalla kuin toisella. Siellä on joku semmoinen luontainen karisma, että sen ei tarvitse tehdä mitään hirveän dramaattista. Että se vaan ei niin tarvikaan. Kun ei tarvikaan. Ja siis okei, ekan kerran mä oon nähnyt Christopher Leen 007 ja kultainen ase. Mm. Ja sit kun mä näin tämän, tää on Taru Sormusten herrasta, kun mä näin sen, joo, mä näin sen jälkeen Taru Sormusten herrasta. Ja mä olin silleen, että hei, vittu, tää on se äijä, mikä oli Bondissa, Scaramanga. Niin. Mä olin ihan innoissani. Ja sitten kun mä tajusin, että jumalauta, tuolla on joku vitun Dracula-elokuva, missä on Saruman ja Scaramanga näyttelee niin kuin Draculaa, ja mä en ole nähnyt sitä. Silloin joskus vähän päälle 20-vuotiaana. Ja sit mä hommasin näitä Hammer-leffoja enemmän, mä tutustuin siihen, että mitä Hammer on ja näin, niin mä olin silleen, että jumalauta, että vittu, tää on niin kuin kovinta shittia, mitä mä oon ikinä nähnyt niin kuin klassisten niin kuin kauhuelokuvahirviöiden osalta. Mutta outo ajatella silleen, kun mekin ollaan tunnettu sunkaan siitä asti, kun sä oot ollut 18, niin eikö meillä oikeasti tullut tuonna teini-aikana niin kuin Hammer-puheeksi ikinä keskustelussa? Se tuli oikeastaan, aikaa. Mä oon tutustunut, että mä sain tietää tästä leffasta ekaa kertaa silleen, mä en tiedä muista sä tätä tarinaa, mutta mä olin 20, sä olit 19, mä asuin silloin tuolla Tuusulassa, sä asuit tuossa sun faijan luona tuossa järven päässä. Joo. Siinä Laaksokadulla silloin. Joo. Kun teidän faija joskus asui vielä siinä. Joo, muistan tämän ajan kyllä hyvin. Joo. Niin me oltiin tuossa
Järvenpään City Marketissa, ja siellä oli tämä kirja, tämä 101 kauhuelokuvaa, jonka jokaisen tulisi nähdä, tämä Steven J. Snyderin kirja. Kyllä. Ja mä lainasin sulta 20 euroa. Mä olin silleen, että lainaa mulle 20, että mä ostan tämän kirjan, mä maksan sulle, kun mä saan palkan niin kuin duunista, mä maksan sulle takas. Ja sitten tuli vähän, muistan, että tuli vähän vääntöä, että sä olit silleen, että emme tiedä oikein. Sitten mä olin silleen, että lainaa nyt vittu, että... Ei nyt mennä tänne, mutta onhan toi hyvä tarina. No joo, mutta kuitenkin. Mä muistan, että siinä oli vähän tämmöistä, että mä joudun vähän suostuttelemaan sua siihen. Sitten sä olit silleen, no sit sä lainasit mulle loppuviimeisen 20, ja mä sain nostettua sen vitun kirjan. Ja mä muistan, kun mä joka vitun päivä, kun mä istuin vessassa, aina kun mä istuin vessassa, niin mä luin sitä kirjaa siellä, ja mä olin silleen, että mikä vitu leffa tää on? Siellä mä tutustin Curse of Frankensteinia ja Horror of Dracula just nimenomaan siitä kirjasta, ja mä löysin Hammerin niin kuin sitä kautta. Niin kun mä ihmettelin just sillä sä, että kun mekin sunkaa, kun me tutustuttiin, no saalta ennen kuin sä muutit Tuusulaan, niin mehän nähtiin silloin niin kuin kerran pari kuukaudessa maksi. Niin, silloin, kun, niin se oli se aika, kun mä asuin Hämeenlinnassa niin, 4 vuotta, joo, niin silloin oli. Sillä sä aika jännä, kun me puhuttiin kuitenkin aina leffoista ja musiikista, sunkaan, kun niin, nähtiin, kyllä. Että ihme, ettei meillä tullut Hämmeri kyllä no, koskaan. Ei, ehkä se koska ei se johtuu siitä, meille. Että se oli nimenomaan sillä, että sä varmaan puhuit sulle tutuista asioista ja mulle ei tullut niin kuin Hämmeri mieleen. Niin, niin se voi olla, että mä tutustuin oikeasti Hammer-studioiden tuotantoihin vasta siinä vaiheessa. Sitten kun mä menin pienen leffakauppaan, niin mä altistin itteni sitten Hammerille ihan täysin, koska no, se oli niin vitun mielenkiintoista mun mielestä kyllä. Näin. Mutta me taidettiin näitäkin niin kuin muistaakseni tämäkin me ollaan katsottu siellä sun Tuusulan kämpässä. Ollaan katsottu, joo, ollaan katsottu. Ja, no niin, no mihin mä nyt sitten jäin, eli siihen, että Christopher Lee esittäytyy Draculana ja sitten hän näyttää Jonathan Harkerin huoneen, että tämä on nyt sitten, missä sä asut sen aikaa, kun sä mun kirjaston niin kuin kirjoja laitat katalogia ja näin ja tälleen. Tässä ei ikinä selvinnyt se, että mikä Draculan niin kuin oikea motiivi oli sille, että se kutsuu sen Jonathan Harkerin sinne niin kuin laittamaan hänen kirjaston katalogia ylös. Oliko se silleen, että se halusi jonkun uhrin sinne niin kuin syötäväksi vai oliko se silleen, että se halusi oikeasti kirjastossa kirjat niin kuin ylös, niin kuin merkattavaksi ylös ja näin, en tiedä. Mutta Jonathan, meille katsojille Jonathan Harkerin, kun Jonathan Harker kirjoittaa tämmöistä päiväkirjaa tässä, niin Jonathan Harker kirjoittaa päiväkirjansa sitten siellä Draculan linnassa, siellä hänen huoneessaan, ja katsojille selviää se, että Jonathan Harker tietää, että Dracula on vampyyri. Elikkä kun alkuperäisessä tarinassa just niin kuin Renfield tulee sinne ja se on kiinteistön välittäjä, sen pitäisi niin kuin myydä se linna ja sit se niin kuin, vai oliko se näin, että se ostaa Draculalle Lontoosta jonkun sen Carfax Abbey vai mikä onkaan ja sitten Dracula muuttaa siitä sitten tämmöisen rottia ja hyönteisiä syövän ghoulin. Niin, tässä elokuvassa Jonathan Harker on vähän niin kuin laitettu siihen Renfieldin rooliin, mutta Jonathan Harker onkin kirjaston tämmöinen joku hoitaja tai joku katalogisti, joka sitten tulee vähän niin kuin undercoverina sinne Draculan linnaan, eli se niin kuin tietää, että Dracula on vampyyri. Se oli itselleen yllättävää. Joo, ja se on niin kuin nimenomaan se, mitä Hammer just muuttaa tässä tarinassa, että okei, ahaa, tämä tyyppi, joka tulee tänne linnaan, niin se tietää, että Dracula on vampyyri ja se aikoo murhata se. Ja sillä on idea, että se murhaa Draculan ja hänen vampyyrinais, niin kuin tämän vampyyrinaisen, mikä Draculalla on siellä linnassa. Ja sitten se menee, kun tulee päivä, niin sehän menee sitten murhaa sen naisen. Ja se murhaa totta kai sen lyö vaarnan sen naisen sydämeen ensimmäisenä, mikä ajaa sitten siihen, että Dracula herää ja sitten nämä hommat vähän niin kuin pläänit vähän kusee ja itse asiassa ennen sitä jo. Se nainen hyökkää sen. Joo, että se on ne on purullut sitä Jonathan Harkeria jo, että se on saanut ne niin kuin. Ja siinä kohtauksessa Dracula tulee pysäyttää sen naisen. Ja mun mielestä siinä vaiheessa käy ihan selvästi niin kuin sen Draculan motiivi niin kuin ilmi, että se haluaa tehdä lisää alamaisia. Että sen tarkoitus oli tehdä niin kuin Jonathan Harkerista itselleen alamainen. Joo, just näin. Ja siis sehän on heti, kun alkuun kun Jonathan Harker tapaa Draculan,
niin sehän on semmoinen kahden sivistynyt ja tämmöinen, mutta sitten heti se kohtaus, missä kun se nainen puree sitä Jonathan Harkerin kaulaa, ja Dracula tulee keskeyttää se homma, niin sehän on ihan silmät niin kuin verenpunaisina ja hampaa tulkana, että se on heti semmoinen yhtäkkiä peto, semmoinen niin, oikein kunnon siinä peto. Vaiheessa siinä vaiheessa kulissi on jo heitetty kokonaan pois, että hän on vähän sporttisempi vampyyriä. Joo, ja se on niin kuin... Eikä enää hirveän elegantti. Kyllä. Joo, kun se on varmaan ainoa, mikä periaatteessa, mitä ei selitetä tässä Hammer-puolella. No, en mä nyt muista, että kuinka hyvin se selitetään myöskään siinä niin kuin Bela Lugosin versiossa, mutta on se niin kuin tilanne, että niin kuin vampyyrit niin kuin pitkään houkuttelee sitä uhriaan, että niillä on se niin kuin aura, millä ne saa sen ihmisen janoamaan heitä ja pyytämään heidät, niin kuin, että tule mun huoneeseen, jolloin ne pystyy astu sen rajan puolelle ja tekee niin kuin hänestään vaimon. Kyllä. Tai tämmöisen. Muussa tapauksessa, jos ne vaan tappaa ihmisen, niin sit tulee sitten jonkinnäköinen guuli tai sitten vaan kuolee. Se riippuu vähän tarinan käynnistä tavoista ja näin, niin tossakin vaiheessa Christopher Lee olisi varmaan itse halunnut nimenomaan tehdä hänestä alamaisen, mutta kun se nainen puri sitä, niin se on vähän niin kuin sen naisen alamainen. Niin, en mä tiedä. Tai jotain tällaista, kun tässä... Mä en ole varma, miten ne menee ne säännöt, mutta tässä, ei varmaan ole miettinyt liikaa sitä. Plus tässä vaiheessa ei ne miettinyt, ne halusi tehdä vaan niin kuin Draculasta oman näköisensä version, ja siis se toimii tässä leffayhteydessä tosi hyvin, että siinä on minimaalisesti sitä taustatarinaa, että koska tämä niin kuin leffaversio keskittyy vaan, että mitä nyt on tapahtunut ja mitä sen jälkeen tapahtuu ja miten se estetään. Tässä ei ole sitä, että pitkää vampyyrien historiaa ja miten tämä toimii, vaan tämä on tämä kyseinen niin kuin pieni porukka, minkä Hammer tekee helvetin hyvin. Kyllä. No okei, jossain vaiheessahan Peter Cushing kuuntelee siitä vitu alkukantaiselta vitu gramofoniltaan, kuuntelee niitä omia nauhoituksia, kun hän on pistänyt niitä näitä ylös näitä, niin kuin mitkä on vampyyrien heikkouksia tälleen, että siinä selitetään niin, sitä. Niin se on että... vähän niin kuin vanhan ajan versio sanelimesta. Niin, just silleen. Ja siinähän sitten meille näytetään, miten Peter Cushing Van Helsingin roolissa sanelee niitä juttuja siihen. Mutta sittenhän juuri nyt, kun päästiin Van Helsingiin, niin sitten kun tämä Jonathan Harker on sitten muuttunut vampyyriksi. Okei, Jonathan Harkerhan saa tämän Draculan naisservantin, eli tämän naisalamaisen niin kuin tapettua, ja sitten muuttuu semmoinen vanha mummo, kun se lyö sen vaarnaan sen sydämeen ja näin, ja sitten, mutta kuitenkin Jonathan Harkerista tulee sitten Draculan yksi alamainen, ja hän jää sitten Draculan linnaan nukkumaan sinne vampyyriunia ja näin. Ja sitten meille näytetään, kun Draculan hauta-arkku kuljetetaan johonkin paikkaan X. Meille ei selitetä, mihin se kuljetetaan, mutta se kuljetetaan johonkin paikkaan X. Ja sitten saapuu tänne kylään, missä on tämä Draculan linna. Niin tänne kylään saapuu sitten Peter Cushingin näyttelemä tohtori Van Helsing, joka on aivan loistava jälleen kerran tämmöinen hienostunut herrasmies. Joo, ja mun mielestä esittelykohtaus tuolle Van Helsingille oli tosi tyylikkäästi toteutettu. Niin kuin se menee sinne majataan. Niin, ja aluksi sitä kuvataan vaan takaata päin. Sen jälkeen ei vielä näytetä kasvoja, mutta sitten kääntyy ja näkyy Van Helsingin naama, että kuka siellä on näyttelijänä. Ja sehän on loistava Peter Cushing. Mies, joka on ollut monissakin Hammer-elokuvissa sekä sitten tietenkin Star Wars, ensimmäisestä Star Wars-elokuvasta muistetaan Grand Moff Tarkinina. Ja Rogue Oneissa hänet oli tehty tietysti CGI:llä sitten hetkeksi aikaa siihenkin leffaan, mutta kuitenkin. Peter Cushing sitten lähtee Draculan linnaan, eli Van Helsingin roolissa hän lähtee tutkimaan Draculan linnaa sitten, että mitä on tapahtunut Jonathan Harkerille, ja hän tietää, niin kuin, että kuka, se tuntee Jonathan Harkerin entuudestaan, ja sitten sille käy ilmi, että ai saatana, että Jonathan Harker, hänestä on tullut vampyyriä, ja sitten se, eikö se tappanut sen siinä, joo, eikö se seivästänyt sen siinä sitten? Joo, se suoraan. Joo, ja sitten se ottaa sen Jonathan Harkerin päiväkirjan mukaan sieltä, ja sitten
sitten se saapuu sinne heidän, ei, hänen niin kuin kotikonnoille. Ei, se Jonathan Harkerin päiväkirja oli silleen, kun se niin kuin majatalon pitäjä oli silleen, että joudun tarjoilemaan sinulle nämä juomat ja ruuat. Joo. Ja sen jälkeen voitko lähteä pois tätä, mutta se niin kuin majatalon emäntä, antaa, joka tuo sille ruuat, niin se oli laittanut sen niin kuin petivaatteen alle, se päiväkirja. Että se niin, se oli niin jo. Joo. No, mutta niin, että se tiesi siinä. Niin, joo, mutta se kuitenkin saa sen Jonathan Harkerin päiväkirjan hyppysiinsä siinä. Joo. Ja tota, sittenhän Van Helsingin menee niin kuin, vähän niin kuin himaan, ja siellä sitten näitä vampyyrijuttuja tutkii, ja sanelee siihen sen gramofoniinsa niitä juttuja, kuuntelee omia niitä sitten noteja. Sitten siinä on hauska, kun se hovimestari tulee siihen, niin, että, niin se, kelle sä puhut tää? Itselläni tietysti. To myself, of course. Herra, juuri kun olin tulossa tänne, että olin tuossa oven takana odottamassa teitä, niin kuulin, että puhuitte jollekin. Kenelle te puhuitte? No itselleni tietenkin. Kyllä. Kun on Burni sieltä 1800-luvulta. Niin, tota, no sittenhän tässä käy, kun tässä on tietysti, niin kuin Bram Stokerin Draculassa alkuperäisessä tarinassa on, Lucy ja Mina. Ja Lucy ja Minahan on sitten niin kuin avioitunut Jonathan Harkerin ja sitten tämän tota, Arthur mikä Holmwoodin kanssa. Mutta tässä on jostain syystä, tässä on jossain syystä tota, niin Mina ja Lucy, niin ne on vaihtanut paikkoja, että oliko se näin nyt sitten, että kun alun perin Mina oli tämän Jonathan Harkerin niin kuin morsian, niin nyt Mina onkin sitten tämän Arthurin morsian. Ja Lucy on sitten tämän Jonathan Harkerin morsian. Niitä jostain syystä ne oli ne hahmot, vaikka mä en tiedä miksi. Ennestään tämä on mulle ollut niinku tosi sekava silleen, kun mä tiedän ne hahmot, vaikka ei Nosferatus oli ainoastaan vaan se käytännössä Harkerin vain. Mm-hmm. Mutta silleen, että miksi te vielä swapataan, kun ne ennestään menee sekaisin. Niin monessa eri variaatioissa, mutta mä en tiedä, siis niinku otetaan nyt huomioon vaikka, että Mary Shelleyn Frankensteinissakin, niin Frankensteinin hahmo on Victor Frankenstein. Ja sit siinä Universalin alkuperäisessä leffassa se oli, mikähän se oli, se ei ollut Victor Frankenstein, vaan se oli joku Hector. joku toinen. Mut sitten tässä Hammerin versiossa, niin sit se oli Victor Frankenstein. Ettei niinku, en tiedä, mutta kuitenkin sittenhän tässä tota, niin, tulee tämä, että tämä Lucy joutuu sitten Draculan niin kuin, uhriksi, eli Dracula puree sitten Lucya, ja Lucylle tulee sitten tämmöiset ihmejäljet, ja lääkärikin käy katsomassa Lucya, ja on silleen, että se lääkäri on silleen, että no mä en nyt oikein tiedä, mikä ton Lucylla on, mutta varmaan joku anemia, mutta haluaisitteko sitä niin kuin, toisen niin kuin, mielipiteen tähän, että jos joku toinen lääkäri tutkisi ja näin. No sit se on silleen, se Mina on silleen, että käy se ja tälleen. Ja sitten toi Dr. Van Helsing tulee katsomaan sitten tätä Lucya, kun Mina käy Dr. Van Helsingin luona juttelemassa tästä Jonathan Harkerista. Että niin kuin, siinä oli joku tämmönen just, että okei, että toi tyyppi, toi Van Helsing tunsi Jonathan Harkerin ja se löysi sen Jonathanin ruumiin, niin se menee sitten niinku, tiedätkö, silleen, että joo, että mun tota niin, sister-in-law, eli mun niinku, mä en muista, oliko se nyt niinku siskoksia vai niinku sister-in-law ja näin, mutta se oli silleen niinku, että joo, mun sister-in-law niinku, että se oli Jonathan Harkerin kanssa yhdessä ja tota, sä kuulemma löysit sen ja tälleen näin, ja sitten Van Helsing on joo, että oletteko te kertonut jo Lucylle, että sen mies on kuollut, tämä Jonathan, ja että ei olla vielä, että se on tosi sairas, ja sitten sit se selittää se Mina siinä sille Van Helsingille, että Lucy on tosi sairas ja tälleen näin, ja sitten toi kysyy toi Van Helsingin, että mikä sitä vaivaa, sitten kertoo niin kuin Van Helsingille, että mikä sitä vaivaa, sitten Van Helsing on silleen, että mä haluan nähdä sen Lucyn saman tien, ja sitten Van Helsing menee sinne niiden luo, ja on silleen, että okei, se kattelee vähän sitä Lucya ja kuulustelee sitä, että no millainen vointi sulla ja tälleen näin. Sitten se näkee sen kaulassa ne niin kuin Draculan hampaan niin kuin jäljet.
Ja sit se on heti huomaa Peter Cushingin ilmeestä heti, että oh fuck, niin kuin she's fucked tai silleen. Mutta tota, sittenhän siinä meille esitellään tähän Arthur Holmwood, joka on hahmo Bram Stokerin kirjasta. Ja häntä näyttelee Michael Goh, joka siis mies, joka on näytellyt muissakin Hammer-elokuvissa, mutta parhaiten hänet muistetaan Tim Burtonin ja Joel Schumacherin Batman-elokuvista, eli Michael Goh näytteli Tim Burtonin Batmanissa sekä Tim Burtonin Batman Returnsissa, sitten hän näytteli Batman Foreverissa ja Batman et Robin elokuvissa Alfredia, eli tätä Batmanin hovimestaria, ja hänet on varmasti tunnettu tästä tunnetaan tästä roolista parhaiten, mutta hän on tässä elokuvassa myöskin, hän oli Hammerin tämmöisiä vähän niin kuin vakionäyttelijöitä ja tälleen näin, mutta hän näytteli Arthur Holmwoodia tässä leffassa, ja Arthur Holmwood sitten kun tämä Lucy sitten kuolee tässä elokuvassa, ja Van Helsing on vähän niin kuin mestoilla siellä, me ihmeteltiinkin sit sitä siinä just kun katsottiin tätä leffaa, että tämä Arthur ja sitten tämä Mina vähän niin kuin ikään kuin syyttää Van Helsingiä siitä Lucyn kuolemasta. Niin, ja sitten tässä on vähän niin kuin semmoisena epäonnen tuojana tämä kodinhoitaja, joka, joo, kodinhoitaja Kreda, joka ottaa ne valkosipulikukat, mitkä lie pois sieltä, kun se ja avaa niin, vielä ikkunan lisäksi. Niin kuin se Lucy pyytää noin valkosipulit pois tuosta ikkunasta, koska se tietää, että Dracula on tulossa niin kuin, ja se on jo niin kuin päässyt siihen vampyrismiin niin kuin sisälle, niin se pyytää sitten, niin kuin se on Draculan lumoissa, niin se pyytää ne valkosipulit pois. Niin. Mutta mä en sitten tiedä, että miten tuossa alkuperäisessä tarinassa, että oliko siinäkin se, että Dracula tappaa sen, vai onko siinä se, että... Ai kenet, Lucyn vai? Niin, vai onko no, siinä siis... se, että siitä tehdään vaan vampyyri? No kun, mun muistaakseni siinä on aika samanlainen kuvio, niin kuin, joo. Mutta muistaakseni se oli näin, että mä en muista, oliko se Lucy vai Mina sit. Mä en edes muista vittu, että kun Winona Ryderhan näyttelee siinä Bram Stokerin Draculassa, a.k.a. Francis Ford Coppolan Draculassa, niin mä en muista, näytteleekö se Minaa vai Lucya siinä, mutta kuitenkin niin kuin hyvin samantyyppinen juttu just, että toinen näistä naisista, Mina tai Lucy, joutuu vampyyrin niin kuin uhriksi, ja sitten ne ihmettelee siellä, että kimpassa ne miehet, että no mikä tällä muijalla on ja näin, ja sitten Dracula saapuu uudestaan sinne, tiedätkö, niin kuin taas se tulee sitten imee siitä verta lisää tälle. Mutta tässä leffassa on sitten niin kuin se Lucy kuolee, ja sitten joku sen niiden sukulais semmoinen ihan pieni tyttö, joku 5-vuotias tyttö, 6-vuotias tyttö, näkee sen Lucyn sitten kuitenkin siellä metsässä jossain. Ja on silleen, niin kuin, että joo, mä näin vittu Lucy-tädin tuolla metsässä ja tälleen näin. Ja sitten ne on silleen, että mitä vittua, ne ihmettelee sitten. Mitä te ihmettelet? Box office, lipputulo. Yhdysotto on nimenomaan, että tuo. Aha, tästä elokuvasta. Paljon tämä leffa tuotti? No kun, nyt... Eikö löydy? Nyt ei löydy. Oi, peräkällä. Nyt on vähän paha, mun pitää katsoa vähän muilta puolilta. Niin. Mutta budjetti on ollut 80 000 puntaa. Joo. Kun laskee inflaation, niin ei se nyt varmaan mikään ihan pieni niin, ja sitten se pitää suhteuttaa tietysti sen ajan valuuttaa, että mikä sen ajan punta on ollut tänä päivänä. Silloinhan se on ollut paljon, punta on ollut paljon arvokkaampi kuin tänä päivänä. Siinä mielessä, että Puhu Samuli Mikki. Ja olit siinä mielessä väärässä, että tämä on jostain kumman syystä, ainakin IMDb:n mukaan, tämä tunnetaan nimellä Pimeyden prinssi. Horror Draculan suomenkielinen nimi on Pimeyden prinssi. Ei, se on se jatko-osa, usko pois. No joo, mutta näin väittää meille IMDb. Ei, kun mä löysin IMDb:stä ihan tämän elokuvan kyllä, kun mä katsoin. Mikäs vuosiluku siinä lukee sen Pimeyden prinssin kohdalla? Tää on vaan Dracula 58, also known as Pimeyden prinssi. Niin, se on Suomessa joo. Väärää tietoa saattaa olla. Tonnikäisissä elokuvissa ei välttämättä tiedot ole ihan kohdalla. Tai eihän nyt tiedä, että
Niin, no siis no, ainakin kun tämä jatko-osa on myös tunnettu, tämän elokuvan jatko-osa, mikä tuli 66, niin se on Dracula, pimeyden prinssi. No se voi olla IMDb:ssäkin väärin, en tiedä. Niin, en mutta, mä tiedä sitten, että onko siis käytetty just kun on ollut kaikki First Blood, sitten se on joku, ollut Rambo First Blood. Täällä on myös, erikseen täällä on myös Dracula, pimeyden prinssi. Niin, no niin. Että tämä on sitten varmaan alun perin ollut nimellä pimeyden prinssi. No en mä tiedä, mitä... Sitten on tajunnut, että jatko-osa on samanniminen, no. Oh fuck. Oli mitä oli. No oli mitä oli, mutta... no kuitenkin tämä... Tässä elokuvassa sitten kuitenkin tämä Van Helsing hän antaa sitten tämän Jonathan Harkerin päiväkirjan näille Lucyn läheisille. Niin kuin Minalle ja sitten Arthurille. Ja sittenhän nämä loppuviimein sitten päätyy Arthur ja Van Helsing päätyy seivästämään tämän Lucyn ruumiin, kun ne tajuu, että se ei olekaan kuollut. Ja nehän sitten laittaa vaarnan sen niin kuin sydämeen ja tappaa sitten se ja näin. Joo. Ja sitten tässä, sit tässä oli myös se, että Dracula kerkestää, että Minaakin jo puree kaulasta, että ne, se imee siitäkin verta. Ja sitten tässä tulee tämä niin kuin verenvaihtokohtaus, niin kuin blood transfusion kohtaus, missä se vaihtaa siitä Arthurista siihen Minaan sitä verta. Mm. Ne makaa siinä ja se siirtää se Van Helsingistä verta, niin kuin, että se niin kuin jotenkin yrittää sillä sen vampyrismin poistaa sit siitä Minasta, kun Lucy on jo tapettu ja sitten Dracula on houkutellut Minan luokseen ja purkut sitä ja niin poispäin ja sitten ne yrittää sillä niin kuin veren siirrolla sitten niin kuin muuttaa sen. Joo. Mutta sehän, mehän huomataan vasta elokuvan lopussa sitten, että sehän vasta sitten, kun Dracula kuolee, niin sittenhän se vasta niin kuin häviää. Se ottaa siitä jostain rististä kiinni, joku risti, niin kuin kaulanauha, ja sillä palaa niin kuin käteen se jälki siitä rististä. Niin kuin tähän oli myöskin pieni viittaus aikaisemmin, että niin kuin ruumis kuolee niin sanotusti veren hukkaan. Mutta sitten hänestä tulee niin kuin epäkuollut, että ne ehkä yrittää hidastaa nimenomaan vampyrismia antamalla hänelle lisää verta. Niin, jotain tämmöistä. Että vissiin, hän ei kuole ennen sitä tilannetta. Niin. Siinä kun ne jahtaa sitä Lucyä siellä, niin siinä oli vähän erikoinen, että kun se Arthur näkee jo, että se on vampyyri, että se ei niin kuin... Joo. Tai voi olla, että se ei vieläkään sitä, että mikä on vampyyri, kun se ei ollut suostunut vielä lukea sitä päiväkirjaa. Mutta siinä vaiheessa, kun se niin kun oli jo hyökkännyt sen kimppuun, niin sitten se vaan juoksee sen Lucyn perään sinne, minne hautakammio vai mikä. ja sitten se Van Helsing voisi tappaa sen. Ja siinä just Samuli sanoi, että se on aika juustosta näyttelyä, kuin dramaattinen se Arthur on siellä. Mutta tavallaan se ei silleen haittaa, vaikka se onkin just semmoista vähän ylidramaattista. Kyllä Michael Kohmea tämä mun mielestä kuitenkin tämä on semmoinen tosi goottimainen ja silleen yrittää korostaa semmoista klassista kauhua semmoisella. Niin no kyllä, ja siis tommoset pienet näyttelyvirheet korostuu siinä, että jos sulla on Christopher Lee ja Peter Cushing elokuvassa, niin ne näyttelyvirheet korostuu heti saman tien, kun sä oot kattonut Peter Cushingin ja Christopher Lee. Mutta yleisesti sanoen, niin kuin, pakko kyllä sanoa, että niin kuin, vaikka niin kuin Peter Cushing ja Christopher Lee vetää niin kuin ne merkittävimmät ja niin kuin vaikuttavimmat roolit, niin ei tää niin kuin leffa ollenkaan siitä huolimatta tunnu siltä, että he vaan kannattelisi tätä. Koska joo, se on ihan totta. Tässä on paljon elementtejä. Me ollaan puhuttu Samulin kanssa just niin kuin aikaisemmissakin jaksoissa tästä, että kaikissa Hammer-leffoissa yleensä on niin kuin näyttelijät on niin kuin edes decent. Että ne on niin kuin ihan niin kuin, yleensä Hammer-leffoissa et nää huonoja näyttelysuorituksia. Sä näet joku keskikertaisia tai sitten hyviä näyttelysuorituksia. Ja sitten Hammerilla on aina nämä lavasteet kohdallaan ja kaikki musiikit ja tyylit tehdä. Et niillä on semmoinen omintakeinen tyyli tehdä näitä leffoja. Ja siinä vaiheessa, kun ne oli tappanut sen Lucyn vampyyrinä, niin sittenhän tämä Arthur on heti silleen, että joo, että mä teen mitä vaan, mitä sä käsket, että mä... Joo, se on hyvä se kohtaus sen jälkeen, kun ne istuu siellä jossain Van Helsingin niin kuin study roomista. Varsinkin siinä vaiheessa, kun se tajuu, että sen vaimolla on se sama juttu, ja se luki sen päiväkirjan. Sitten se on hyvä, kun se istui se Arthur siinä tuolilla silleen, niin kuin, eli Alfred Batman-elokuvista se istuu siinä tuolilla silleen, niin kuin,
Ja sitten Van Helsing tulee silleen, että juot tää, se tuo jonkun viinasotin sille, tai jonkun. Sitten se on silleen, oh, I'm all right, niin kuin se on heti vähän silleen hymyssä, silleen, että oma on ihan okei, niin kuin silleen, mitä vittua. Ja siinä oli, siinä oli hauska kohtaus silleen, sitä ei mitenkään korostettu, mutta siinä vaiheessa, kun ne vahtii sitä minaa, ettei se karkaa mihinkään, niin nehän alkaa vaan ryppää. Joo, ne alkaa sitten Van Helsing sanoo, bring us another battle. Niin. Mutta elokuvahan huipentuu sitten siihen, kun oliko se nyt silleen, että Dracula oli sitten vienyt tämän minan sinne sen omaan linnaansa. Ja joo, niin, se ottaa, Mina karkas, se Greta taas mokas, se joo, päästi sen karkas. Niin, Greta taas mokas, se sisäkkö mokas taas ja päästi sitten antoi Dracula viedä minan sitten sieltä niiden kämpiltä ja siihen tulee tämä kohtaus, kun ne arkut on siellä niiden, jotenkin sen niiden kämppien siellä kellarissa. Ja sitten se on hyvä, kun se Peter Cushing, eli Van Helsing, juoksee sen kellariin ja katsoo, että mitä vittu Draculan arkku on tyhjä. Sitten Dracula tulee, Christopher Lee tulee sieltä ovesta silleen, katsoo sitä silleen niin kuin, hahaa, mä oon täällä. Ja sitten Peter Cushing silleen, että no mitä vittua, lähtee perään. Sitten Dracula laittaa ovenkin ja juoksee karkuun, niin katsoo, hyvä, kun se on painut sieltä arkusta. Ja sen pitää jäädä silleen luunitunnosmaisesti sinne niin kuin näyttämään, että hei, mä oonkin täällä. Joo, siis ajoille toi on ollut vaan pelottava, mutta me vaan naurat just semmoinen kunnan luunitunnosmeinikin semmoinen. Joo. Mä dinkkaan tosi paljon siitä, kuinka paljon Dracula juoksee tässä. Joo, ja siis niin kuin Christopher Lee on tosi liikkuva Dracula. Mutta siitähän Peter Cushing tekee sen, että se heittää, kun se Draculan arkkuhan on siirretty sen omasta linnasta sinne niiden tyyliin Arthur ja niiden talo johonkin kellariin tai johonkin. Ja siinähän sitten niinku Peter Cushing heittää sen ristin sinne Draculan arkkuun, että se Dracula ei voi mennä sinne arkkuunsa enää. Niin ja se sitten, home soiliin, minkä joo, se tarvitsee. Joo, kyllä, just niin kuin his home soiliin, se heittää sen ristin sinne. No, Dracula ottaa minan sitten mukaansa siitä ja menee sinne omaan linnaansa takaisin. Ja se alkaa hautaa sitä minaa sinne niin kuin sen linnan pihalle, niin kuin, että se mulla meni vähän ohi, että miksi se yrittää hautaa sen niin kuin elävältä sinne pihaa. Okei, no siinä vaiheessa Draculahan on jo imenyt minasta verta jonkun verran, että se on niin kuin sen vaikutuksen alla jo osittain. Mutta se hautaa sitä sinne ja sitten Arthur ja Van Helsing lähtee sitten sen perään sinne linnaan ja sitten kun ne tulee sinne paikalle, niin Draculahan juoksee sinne linnaansa karkuun ja sitten Arthur menee niin kuin kaivaa sitä omaa morsiantaan, eli minaa sieltä ylös. Ja niin kuin mä sanoin, että jos joku, joka on lukenut näitä kirjoja ja kuuntelee tätä podcastia, niin tässä on Lusin ja minan paikat vaihdettu, niin älkää menkö sekaisin. Mutta jostain kumman syystä en tiedä, missä ne on vaihdettu. Mutta kuitenkin Arthur menee morsiantaan minaa kaivaa sieltä maan alta sitten pois. Ja sitten Van Helsing lähtee Draculan perään. Ja sitten käydään tämä suht lyhyt lopputaistelu, missä sitten Dracula ja Van Helsing ottaa yhteen, ja eka Draculahan kuristaa Van Helsingiä sille, ja Van Helsing sitten vähän feikkaa sille, että hän mukaan niin kuin menettäisi tajuntaansa, ja sitten kun Dracula on iskemässä hampaitaan Van Helsingin kaulaan, niin Van Helsing avaa silmät ja tuuppaa Draculan vittuun, ja sen jälkeen hän huomaa, että aamu alkaa sarastaa, ja hän hyppää verhoihin ja repii verhot alas siitä yhden huoneen ikkunasta ja sitten ensiksi Dracula jalka muuttuu tuhkaksi tai hiileksi. Joo. Ja sitten loppu auringonvalo niin kuin tuhoaa sen koko loppukehon. Tuhoaa kokonaan ja tästä loppukohtaus. Tästä mä puhuinkin jo tässä kun katsottiin tätä, että tämähän oli hyvä praktikaali efekti. Se on hyvä praktikaali efekti, mutta sitä on leikattu. Niin kuin alun perin sitä näytettiin yksityiskohtaisemmin kun Dracula muuttuu tuhkaksi. Ja jostain kumman syystä studiot oli silleen, että tämä on liian rankkaa. Tämä on liian rankkaa näyttää, että joku ihminen muuttuu tuhkaksi tai jotain. Mutta mä ymmärsin jotenkin näin, että jossain Japanissa jollain tyypeillä on tästä se alkuperäinen pätkä, missä näyttää koko se transformaatio, että se muuttuu tuhkaksi. Ja joo, siis mä en tiedä, siitä on
siitä on joku versio olemassa, mutta sitä ei ilmeisesti ole saatu käsin, että se oltaisiin voitu remasteroida ja näin. Mun mielestä on, sanotaan, että tässäkin vaiheessa, mitä mä tuossakin vähän tsekkailin noita muita asioita, että tämä on IMDb:ssä, niin kuin Suomen ikäraja on ollut tälle K12. Aika pieni. Ja mä ymmärrän täysin, koska tässä ei ole juurikaan, tässä on vähän verta, mutta ei juurikaan väkivaltaa ja ei mitään alastomuutta, ei pahaa kieltä. Tässä on vaan sitä jännitystä, niin. Myöskin mikä on niin kuin Suomessa ollut kyllä hankala. Niin, tai siis niin kuin, joo, samaa mieltä, ei silleen väkivaltaa, mutta se on semmoista niin kuin enemmän teatraalista väkivaltaa, silleen, että se ei ole semmoista niin kuin mässäilyä. No että, joo, mutta kun... että kuuluisi niin kuin mitään luiden murskaamista tai olisi kunnon splatter-efektiä semmoista, että sitä niin kuin yritettäisiin korostaa niin kuin semmoisella ultra-realistisena. No joo, mutta mietitään esimerkiksi vaikka niin kuin... no mietitään vaikka tota Manaajaa. Niin siis Manaaja on semmoinen kauhuleffa, joka käsittääkseni silloinkin, kun se tuli Suomessa, ei ollut olemassa niin sanotusti K-18 leimaa, mutta se oli niin kuin selkeä aina K-18 Suomessa, mutta se johtui vaan kontentista ja elokuvan pelottavuudesta. Joo. Niin tässä on pelkästään tunnelmaa sun muuta, mutta tämä on silti ollut niin kuin ajalleen, kun toi K-12 leimaakaan ei ole ollut. Että on periaatteessa ollut niin kuin kaikille sallittua. Joo. Ja ihan sallittua näitä TV:ssä. Joo, ja tässä näkyy verta oikeastaan vaan niinku vähän sen niinku parissa niinku tämmöisessä niinku lävistyskohtauksessa, missä lyödään puinen vaarna vampyyri niinku sydämeen ja tälleen. Et sitä on aika vähän, no okei, me ei puhuttu elokuvan alkukohtauksesta mitään, kun tulee leffan alkutekstit, ja sitten tulee se hauta, missä lukee Dracula, ja sen päälle tippuu verta, sen Dracula nimen päälle tippuu verta, niin sehän on niinku semmoinen, mikä ehkä sokeraskin on vähän yleisöä silloin, että oi, ai kauheita, että mitä hän on nyt luvassa ja näin, mutta pitää muistaa aina se, että tämä vähänenkin veri, mitä tässä leffassa on ollut, niin se on ollut järkyttävää ihan vaan sen takia, koska tämä on värielokuva. Niin, ja kyllä tämä varmasti on jokseenkin jotain rajoja rikkonut niin kuin ton, niin kuin graafisen väkivallan suhteen aikana. On varmasti, joo. Ja tuosta, tota, kun just Samuli mainitsi Manaajan, niin mun mielestä ehkä niin kuin isoin ero on se, että siinä vaiheessa kauhuelokuvat oli vähän niin kuin mennyt siihen suuntaan, että oli tosi paljon sitä niin kuin jännityksen rakentamista ja semmoista painostusta, joka niin kuin antaa sille niin kuin väkivallalle sen niin kuin enemmän dramaattisen impakti. Sille, tässähän niin kuin mennään tosi straightforward silleen, että sitten kun on väkivaltaa, niin sitten mähistää. Niin, kyllä, joo. Ja vaikka tämä niin kuin lopputaistelu oli suht lyhyt, niin siis sitäkin niin kuin hienommin toteutettu. Että. Niin, kyllä. Joo, sitä mäkin siis sanoisin, että se oli niin tuttua se lopputaistelu, että kaikkea tällaista ollaan nähty niissä vielä vanhemmissa niin kuin mustavalkoisissa, vaikka Tarzan-filmeissä sun muuta. Että se on ihan samankaltaista, paitsi että tässä oli kyseessä vaan vähän tehostetummin se, että nyt se pahis niin kuin kärventyy siinä auringon niin, valossa. Kyllä. Mut muuten niin kuin tämä pieni määrä sitä, niin ihan samaa olisi ollut missä tahansa seikkailu- ja action-elokuvissa, jotka on koko perheelle tarkoitettu ja tohon aikaan. Tämä on vaan niin kuin jännittävämpi ja brutaalimpi sille ajalle, ja sille ajalle ehdottomasti kovimpia tekijöitä. Kyllä. Että niin kuin pari järkyttävämpää leffaa on tuolta ajalta, mutta ne on enemmän sitten, sanoisin, tuolta psykologiselta kauhupuolelta, niin, mitä tuli niin kuin 50-luvulla. Jos vaikka Peeping Tomi, tai eikö se ole 50-luvulla? No Peeping Tom on tullut muistaakseni 60 tasan. Joo, että sekin on tämän jälkeen. Joo. Joo. Ja sitten tota, hukkasinko just ajatuksen. Tota, niin, lähinnä vaan se, että
totta kai siinä niin kuin heti jäi silleen, että okei, tämä oli aika nopea mähinä ja jäi kaipaamaan lisää, mutta se ei ollut silleen niin kuin huonolla tavalla, että vitsi, että tämä olisi ollut niin paljon parempi, jos tätä olisi ollut enemmän. Mä oon silleen hyvällä tavalla niin kuin olisi kaivannut enemmän silleen, että koska se oli niin nopeatempoinen ja hyvin toteutettu loppumähinä. Joo, se oli. Niin, se siinä mielessä jo, niin kuin... Joo, siis se, mä tykkäsin tästä loppumähinästä, että se oli silleen niin kuin... Siinä olisi voinut olla ehkä jotain niin kuin... Ehkä enemmän, tietysti siinä olisi potentiaali, että olisi voinut vähän jotain spessumpaa tehdä, mutta siis se loppu on pelkästään hyvä, kun se Van Helsing niin kuin vetää ne verhot alas, ja sitten kun se Dracula alkaa niin kuin siinä auringonvallossa silleen sulaa tuhkaksi, ja sitten Van Helsing ottaa ne kaksi jotain kynttilää jalkaa ja tekee niistä ristin ja niin kuin näyttää niin kuin niitä silleen, niin se oli niin kuin vitun hyvä. Mutta sitten taas se niin kuin, mikä edeltää sen kohtauksen, niin siinä on vaan yksi pieni kohtaus, missä niin kuin Dracula on jo voittamassa Van Helsingin ja Van Helsing kusettaa, että se muka pyörtyy siihen ja sit se huijaa sitä ja sit se onkin melkein, että se olisi voinut ehkä vähän snadisti pidempi olla, että siinä olisi voinut jotain vähän more creative keksiä siihen, mutta niin, se on nopea kuitenkin, se on ihan hyvä, se toimii siis edukseen, se on nopea. Mä oon saman mieltä, tähän olisi voinut lisääkin tuoda, mutta tolle ajalleen nämä tehtiin niin nopeasti ja siitä on poistettu asioita, joita me ei selkeästi nähdä, niin. Mutta haittaako se leffan kokonaisuutta, niin ei se mun mielestä vähennä tältä yhtään mitään. Että se on noin nopea, koska tämä leffa muutenkin on liikkunut juuri tällä tahdilla. Niin toi loppukootos, mitä se ehkä kestää, 1,5 minuuttia, 2 minuuttia. Niin. Niin se on aika pitkälti juuri se, että mitä tämä leffa muutkin tämän tyyppiset kohtaukset on kestänyt. Kyllä, just näin. Ja itse asiassa just kun sanoit, että se toimii edukseen, niin varmasti niin kuin, toi on ollut niin kuin tosi hyvä, niin kuin, niin kuin päätös siinä mielessä, koska Hammer on varmasti ajatellut, että tässä on niin kuin hyvä franchise, silleen, että pistetään ihmiset niin kuin odottamaan lisää. Ja silleen, ja sittenhän niitä Dracula-leffoja ilmeisesti, kuinka monta niitä nyt on yhteensä Hammerilla? Ootas nyt, tämä, eli Horror of Dracula, Dracula Prince of Darkness, Dracula Has Risen from the Grave, Taste the Blood of Dracula, Scars of Dracula, Dracula AD 1972, ja sitten Satan the Rise of Dracula, niitä on 7 niin, yhteensä. Eli ihan selvästi. Plus, niin kuin... plus vielä oli joku, mikä Brides of Dracula oli yksi Hammer-leffa kanssa, missä Peter Cushing näytteli Van Helsingiä, ja sitten oli vielä Seven Golden Vampire, Legend of the Seven Golden Vampires, missä Christopher Lee ei näyttele Dracula, mutta Peter Cushing näyttelee Van Helsingiä. Et niinku, mut virallisessa tässä Hammerin Dracula jatkumossa on 7 leffaa. Mutta mä sanoisin, että ne ei ole suunnitellut tätä, koska oikeasti tämän elokuvan jälkeen meni 8 vuotta, että tuli ensimmäinen jatko-osa. Ai, siitä oli niin pitkä aika, okei. Mutta Dracula Prince of Darkness tuli vasta 1966. Ja sitten sen jälkeen alkoi tulla tiuhaa tahtiin niitä jatko-osia. Joo. Mutta siitä huolimatta tosi, niin kuin mä, tosi virkistävä katsoa kauhuelokuvaa pitkästä aikaa, mikä ei ole semmoinen niin kuin hitaasti rakentuva ja niin edespäin. Tuntuu, että hyvin iso osa niin kuin varsinkin moderneista kauhuelokuvista niin kuin yrittää rakentaa hitaasti sitä juonta, mutta sitten epäonnistuu. Niin, sekin on kyllä oma taitolainsa, se on mutta mut kun tämä ei tarvi sitä. Kun sille kauhulle ja kaikille pitää, sille lopun kliimakselle pitää olla aina se konteksti. Se pitää aina olla, ja tässä mun mielestä on se. Tässä on se niin kuin konteksti sille kaikille mähinälle, ja mun mielestä ehdottomasti tämän elokuvan alku ja loppu on vahvimmat osat, että se keskiosa kaikki siinä, niin se niinku pitää yllä sitä jännitystä ja rakentaa sitten loppuun kohden vähän sitä lisää. Joo, ja esimerkiksi hyvä esimerkki on elokuva, jonka minä katsoin eilen, ensimmäistä kertaa kun tuli TV:stä, niin siis elokuva, joka alun perin, alkuperäinen senkin klassikkoelokuvan ensimmäinen osa, eli Halloweenin. Niin sä katsoit tämän 2017 vai milloin? 2018 tuli se eka, joo, sen, eka tämän uusimman Halloween-trilogian. Niin, mä katsoin sen eka osan eilen. Eikö se olekin aika hyvä leffa?
tämä just tuun tässä, että mitä Samuli just sanoi, että kun rakennetaan hitaasti, kun ihan alkuperäisessä Halloweenissa, siinä se toimii. Siinä se toimii, koska se on koko aika vähän sitä ahdistavuutta sun muuta. Tuossa uudessa, koska käsikirjoitus ja tunnelma ei ollut mun mielestä kovin paljon paikoillaan, että mä odotin... Mä kyllä tykkäsin, että se oli ihan jees. Mä sanon näin, että se ei ollut paska, mutta mä odotin liian pitkään, että milloin siinä rupeaa tapahtuu niin yhtään mitään. Mutta eikö se ole helvetin hyvä? Ja siis tuossa niin kuin Samuli just sanoi, että nykypäivän leffoissa aika paljon tuntuu, että odotetaan liian pitkään. Monissa nykypäivän kauhuleffoissa kyllä yritetään luoda tunnelmaa, mutta kun se tunnelman luominen tehdään nykypäivän leffastandardilla, joka on niin erilaista kuin mitä nämä vanhat klassikot osaa, koska niissä on aivan täysin eri tunnelma ja miten ihmiset niin, puhuu no on, joo, ja näin edespäin, niin siihen kiinnittää enemmän huomiot siihen vanhaan tyyliin ja miljööseen ja näin kuin nykypäivän teineihin keskustelemassa koulumatkalla. Niin. Johon se on, että I don't care. Niin, onko se, onko se niinku liian samaistuttavaa sitten periaatteessa, että siis, kun katsot leffan, mikä sijoittuu 1800-1900-luvun taitteeseen, niin se ei ole samaistuttavaa, niin kaikki kun tuntuu jotenkin semmoiselta, niin kuin, että sä seuraat sitä ja sä oot silleen, onpas tämä kiehtovaa. Joku, ja siis niin kuitenkin niin kuin Hammerilla varsinkin ja näissä ja vanhoissa tarinoissa on, että se tuntuu just siltä vähän niin kuin fantasiamaailmalta ja niin, vanhalta, on, niin, niin, no on, joo, vanhalta koottilaiset kirjallisuudelta, niin sä oot jo siinä fantasia-fiiliksessä, mutta sen sijaan katsot vaikka sitä Halloween 2017, sä katsot nykypäivän teinejä, joo, oliko ne niin kuin ärsyttäviä teinejä, no ei millään tavalla, mutta ei ne mun mielestä millään tavalla ollut myöskään kiinnostavia, niin oli se, että oota vai, että okei, kuka kuolee ja millä tavalla. Niin. Mutta viimeinen sana ennen kuin palataan tähän elokuvaan, niin se on ehkä enemmän semmoista, että tänä päivänä ollaan kangistuttu vähän semmoiseen kaavaan, että kaikista elokuvista yritetään tehdä sellainen, että se rakentuu hitaasti. Ja mä uskon, että niin kuin tosi moni moderni kauhuelokuva olisi onnistunut paljon paremmin, jos ne olisi vaan ollut enemmän straightforward niin kuin tämä. Niin, kyllä, tämä oli tosi. Ja siis nimenomaan kauhuelokuvilla on se, että mitä lyhkäsempi leffa, niin sitä edukkaampaa se yleensä joo, on. Koska ja sitä enemmän se voi olla yllättävä. Kyllä, nimenomaan just näin, koska sitten siinä vaiheessa, kun kauhuleffakin alkaa olla se tunti 50 minuuttia pitkä, niin siinä alkaa vähän niin kuin, sä rupeat ajattelemaan liikaa ja sä rupeat hirveästi miettimään niitä kaikkia kuvioita ja onhan se nyt siinä vaiheessa semmoista, että sun pitää alkaa niin kuin keksiä sinne. Kun esimerkiksi jos miettii alkuperäistä Halloween-leffaa, ihan ekaa, niin se TV-versio, ajattelkaa, se TV-versio on pidempi kuin alkuperäinen. Siihen piti kuvata kaikki niitä jotain, ne kuvasi niitä kohtauksia lisää, missä Loomis on siellä mielisairaalassa ja jotain niin kuin puhuu tästä Michaelista ja näin. Se alkuperäinenkin on tyyliin tunti 40 minuuttia tai jotain. No jotain semmoista, mutta se TV-versio on pidempi, koska ne vaati telkkari, että se pitää olla pidempi versio. Niin kuin, mutta silleen, niin kuin, että kauhuleffat on mun mielestä ehdottomasti semmoisia niin kuin puolitoista tuntia, maks tunti 40. Koska sä rupeat ihan vittu oikeasti liikaa miettiä. Mä voin sanoa, että jos et sä tykännyt tästä viimeisimmästä, se Halloween-leffa, minkä sä teilen katsoit, niin jos et sä tykännyt siitä hirveästi, niin ei kannata katsoa niitä kahta seuraavaa, koska ne kaksi seuraavaa oli mun mielestä aika paskoja. No, sanotaan näin, että minä olen tykännyt Halloween kolmosen jälkeen yhdestäkään niistä jatko-osista, mutta toi oli... Vähän Halloween 4 on ihan jees. Ja H20 ne on ihan jees, mutta... No siis mun mielestä oli toi parempi mun mielestä kuin H20, mutta niin yhtä unohdettava ja tylsä silti. Mä kyllä tykkään tosta leffasta siis siinä mielessä, että siinä on se tosi pitkä ootos, missä kuvataan, kun Michael Myers kävelee talosta taloon ja tappaa niitä ihmisiä. Kun siis mä tykkäsin tossa leffassa, niin kun mä sanoisin näinkin jyrkän mielipiteen, että mun mielestä oikeasti muistettavampi kuin toi, niin on ehdottomasti se Rob Zombie Halloween. Se on muistettavampi. Tykkääkö siitä enemmän, joo, se on makuasia. Se on eri asia tietysti. Siinä on sit se on oma maku, niinku, että se on niinku niin trashy leffa kuin voi olla, mutta siinä on gore. Niin. Ja se on niinku
ärsyttävä. Siinä on William Forsythe. Vittu, se on 2 tuntia pitkä myöskin sen leffan. Mutta siinä on William Forsythe, että näyttelee Michael Myers niinku, faijaa, ja sitten siinä on Malcolm McDowell, joka näyttelee Loomista. Niin kyllä se on kyllä loistava, mutta joo. Se on loistava. Niinku 2000-luvulla ja 2010-luvulla osattu tehdä semmoisiakin niin kauhuleffoja, jotka on pitkiä ja yllättänyt mua. Et mä tiedän, että niin. Sä et ollut hirveä fani, mutta esimerkiksi mä dikkasin tosi paljon tosta, mikä se nyt olikaan sen leffan nimi, se on se vähän niinku Kinda Weaker Man -koveri. Ah, siis se, kyllä mä siitä vissiin tykkäsin. Siis tää... Kyllä mä tykkäsin siitä, se oli se joku Midsommar. Tai Midsommar, niin. Joo. Olihan se ihan hyvä leffa. Siis en mä käsitä, että sanoisi, että se ei varsinaisesti kauhuleffa. Ei se mikään mestariteos ollut, mutta olihan se ihan katsottavaa. Eikä varsinaisesti kauhuleffa, mutta mä dikkasin sitä leffasta ihan vitusti. Lighthouse, yksi parhaimpia niin kuin psykologisia trillereitä, mitä mä oon nähnyt pitkään aikaa. Lighthouse oli parempi kuin Midsommar, mutta kyllä Midsommarkin oli ihan niin kuin semmoinen keskivertoa parempi filmi. Conjuring 1, ihan piru hyvä. Niitä mä en ole katsonut, eli Conjuring. Kato Conjuring 1. Mutta jos mennään takaisin, mennään vuoteen 1958 ja siihen, kun Hammer on tehnyt Horror of Dracula-elokuva, niin mitä te olette mieltä näistä roolisuorituksista, käydään nopeasti läpi? Me ollaan aika paljon käyty jo näitä läpi, mutta mä nyt olen itse sitten mieltä, että Peter Cushing ja Christopher Lee on vitu hyviä. Totta kai ne on luonnostaan ne loistokkaimmat. Niin, ja mun mielestä Michael Goh vetää, silloin ehkä vähän ne hassuimmat kohdat tässä leffassa, ja kaikki muut näyttelijät vetää niinku semmoiset ihan perusroolisuoritukset, mitkä on niinku hyviä. Niin kun, ainoa, mitä mulla on sanottavaa, mitä mä en ole sanonut tämän kuukauden aikana, niin ainoastaan esimerkiksi Michael Goh, kun se oli siinä pienessä niin kuin hetkessä, kun se reagoi siihen niin. Tyttösen ruumiin, siinä oli just se, että siskonsa ruumiiseen, niin reagoi siinä Peter Cushingin vierellä, niin se oli ainoa, mistä mä sanoin, että okei, niin tässä on niin kuin ylinäyttelijä, mutta toisaalta vieressä on Peter Cushing, että se on ainoa, että mikä tahansa muu näistä roolinäyttelijöistä, ne vetää sen, mitä niiden täytyy, ei mitään pahaa sanottavaa, joo, vaan pelkkää yli sanoja, että ne vaan on oikeassa paikassa oikeaan leffaan. Niin. Mä en nyt niin kuin silleen niin kuin niin paljon kritisoi sitä Arturi-hahmoa, että siinä on sitä juustosuutta, mutta se toimii ihan edukseen mun mielestä tässä leffassa. Mutta kyllähän tässä on niin kuin paljon muutakin huumoria. Mä tykkäsin siitä majatalon pitäjän suorituksesta. Se oli semmoinen... Se oli ihan semmoinen legit hyvä, että se veti niin, pikkurooli siinä. Vaikka se oli niinku ihan pieni kohtaus, niin. Mutta se niinku oli tosi solidi ja semmoinen... Niinku... Se vaikutti uskottavalta. Niin, ja sitten mä tykkäsin tästä hautausurakoitsijasta. Puhuttiin tässä, mutta oliko se nyt hautausurakoitsija vai oliko se tullimies vai mikä sen niin vai mikä homma? Se virka oli, mä en oikein tiedä. Se vahti sitä porttia siinä. Ja Samulikin tuossa puhui sitä, että oliko se nyt sama äijä, joka näytteli sitä jotain piispaa siinä Hound of Baskervillesissä. Mä en sitä nyt itse asiassa kerännyt tarkistaa, että oliko se sama äijä, mutta se saattoi ehkä olla se sama tyyppi. Mutta sehän oli tämän elokuvan se... Ainoa selkeä niin kuin huumorikohtaus oli se, kun se herää yöllä, se kuulee hevosten äänet. Ja se yömyssy päässä. Sitten se pistää sen virkahatun päälle, se yömyssyn päälle ja juoksee ulos. Yrittää huitoa, että älkää menkö tästä läpi, mutta sitten ne vaan menee hevosilla suoraan siitä aidasta. Niin, mutta siinkin kohtauksessa on mun mielestä jännä, kun ne niinku selkeästi niinku, ennen kuin... Siis siinä kuvataan eka, että ne juoksee hevosille sitä puomia päin, kun sillä on se puomi siinä alhaalla, siinä tiellä. Ja sitten se tulee sieltä hevosvankkureilta ja Van Helsingistä tämä Arthur. Ja siinä selkeästi näkee, että ne hevoset alkaa hidastaa ennen sitä puomia. Mutta sitten kuvataan yhtäkkiä sitä äijää ja sitten niin kun annetaan niin kun katsojalle tuodaan ilmi se, että ne on vetänyt sit puomista läpi, niin se oli jotenkin vähän hassu ehkä, mutta... Se on ehkä ainoa semmoinen, jonka olisi ehkä voinut leikata vähän paremmin, mutta muuten yleisesti niin kuin sinematograafisesti tosi hyvin kuvattu. Että... Joo, siis silleen, ja näille vanhemmille leffoille kannattaa aina antaa näitä tämmöisiä juttuja anteeksi, että
Ei ja siihen aikaan välttämättä ole keksitty, mutta sitten sit taas kun miettii, niin kuin, että kun sä katsot tämmöistä vanhaa leffaa ja sä oot silleen, että no okei, tämä on vanha leffa ja näin. Mutta sitten taas oikeasti jotkulle vanhat leffat on onnistunut yllättää ihan vitun loistavasti, että esimerkiksi joku, just joku Invisible Man, minkä mä katsoin kauhun 31 päivää videosarjan varten, niin siinä on niin kuin vieläkin silleen, että mietin, että miten vitus on tehnyt nämä näkymättömän miehen nämä efektit, kun se vetää ne siteet pois päästä ja sieltä alta ilmestyykin niin kuin ei mitään. Mä oon nähnyt sen, mä en ole nähnyt sitä leffaa, mutta just sen kohtauksen on nähnyt, se on kyllä joo, tosi hienosti tehty siihen aikaan. Joo, joo, se on niin kuin ihan uskomattoman huikea kyllä, mutta ja Samuli mainitsi kans sit näistä lavasteista. Niin kuin no siis lavasteet, nää Summer-leffoissa kyllä toimii aina, että tosi hienosti, niin kuin mä rikkasin siitä Draculan linnan estetiikasta silleen, tosi semmonen goottimainen, semmonen tosi koristeltu ja semmonen uskottava, ettei niin kuin tunnu, että tää on vaan rakennettu tähän. Ja varmasti niin kuin kuvattukin jossain linnassa tai kartanossa niin kuin niin, tommosissa hienoissa niin, tiloissa. Niin mä vähän luulin, se näyttää saleissa siltä. Ja et sitten myös se, mikä kartano tällä Arthurilla ja Miinalla on, niin sekin oli just semmonen aikaan sopiva. Ja kyllä. Mä ihmettelin muuten sitä kohtaa. Siis tää on vaan niinku semmonen, joka iski mun silmään, kun oliko se nyt sen, joo, se oli se vanha Helsingin työhuone. Niin siinä joo, on se joku ihme torni siinä takana. Onko se niinku takka vai mikä se on? Mä en kiinnittänyt nyt kyllä tähän huomioon, mutta siinä oli semmoinen ihme rakennelma. Se niin kuin näytti joltain tornilta tyyliin, mutta olisiko tämä se voi nyt olla joku savuhormi tai niin, olisiko se ollut vaan niin kuin joku tosi niin kuin koristeltu niin kuin takka silleen. Että siis, mutta ihan täysin mahdollista kyllä. Mutta niin kuin mutta ennen kaikkea just tollaista asiaa. Mä dikkaan silleen, että pistää silmään, että mikä toi on silleen. Mutta siinä on just, kun puhuttiin näistä lavasteista. Mä puhuttiin Samulinkaan näistä lavasteista nimenomaan Hound of Baskervilles jaksossa viimeksi, koska tosi paljon just sen takia, koska siellä niissä on ulkokohtauksia paljon, kun ne on siellä nummilla. Mm. Et kun me puhuttiin siitä, että ne kohtaukset, missä on selkeästi kuvattu oikeasti ulkoilmassa niitä jotain kohtauksia, niin ne ei ole niin hyvän näköisiä kuin ne kohtaukset, missä Hammer on itse studioissa tehnyt ne niin kuin vähän suota ja ruoho puskaa sinne laittanut ja tälleen, että ne on jotenkin heti tunnelmallisempia kuin, niin kuin oikeat kuvat sieltä niin kuin jostain, mutta tässäkin niin kuin, tässä tulee se semmoinen just se semmoinen puukatettu silta, kun mennään sen joen yli tai sen jonkun vallihaudan yli, kun mennään Draculan linnaan, niin siinä on se puukatettu silta, niin sehän on kuin jostain niin kuin Sleepy Hollowista, semmoinen samantyyppinen, se on heti niin kuin semmoinen aika tunnelmallinen, ja siinähän tämä Jonathan Harker alkukohtauksessa, kun se kävelee sinne linnaan, ja sitten Jonathan Harkerin näitä ajatuksia tulee niin kuin silleen voiceoverina, että jotenkin minusta tuntui heti paljon kylmemmältä, kun astuin tämän sillan niin kuin yli tai silleen, että heti ilmasta tuli kylmempi. Ja sitten se pohtii siinä, että mutta se saattoi johtua tästä ja tästä asiasta, kun menin kylmän veden yli tai jotain. Joo, mutta niin kuin tosi solidisti toteutettu toi visuaalinen puoli. Mutta ihan ohi mennä, mä rikkasin siitä kohtauksesta, kun se Dracula oli hautaamassa sitä, oliko se nyt Minaa lopussa. Se oli niinku ihan työn touhussa siellä. Sille. Sitten se vaan katsoi, vittu, noi tuli häirittää. Karkuun. Arthur ja Van Helsing tulee pestoille ja sitten silleen, look! Sitten Christopher Lee on silleen, hää! Mutta on helvetin hyviä kohtauksia, niin kuin mun mielestä aina näissä Hammerin Draculan leffoissa, että kun Christopher Lee on Dracula ja se on sillä oikein silmät punaisena, tiedätkö, niin kuin, ja vähän verta valuu suusta, niin se on parhaimmillaan silloin. Ja sitten kun se kontrasti siihen, että Christopher Lee osaa olla semmoinen vitu sivistynytkin Dracula, niin se toimii helvetin hyvin. Ja siis niin kuin, mä tossa, kun katsottiin tätä leffaa, niin mähän puhuin just sitä, että kun tämä heti ensimmäinen Dracula, Hammerin Dracula jatko-osa, tämä Prince of Darkness, mikä tuli 66, niin Christopher Leen Draculahan ei ole yhtäkään repliikkiä siinä elokuvassa, se ei sano mitään muuta, kuin se huutaa jotain tai jotain tämmöistä. Sillä ei ole mitään, mutta koska Christopher Lee oli sitä mieltä, että ihan paskaa tämä dialogi, että hän ei puhu tätä. Ja sitten ne oli siellä sille Hammerille silleen, että no okei, sitten se ei vittu puhu mitään. Koska se on vittu Christopher Lee, se voi, jos se päättää, että se ei puhu mitään, niin vittu sitten se ei puhu mitään. No, hän elää standardien, tai eli standardien mukaisesti. Kyllä. Ja siis sehän joutui niitä Dracula-jatkoa siinä tekemään just sen takia sit paljon, kun
sille oltiin silleen, että hei vittu, jengi jää työttömäksi täällä, jos et sä tee tätä leffaa. Me ollaan jenkkeihin myyty tää jo, niin kuin tiedät sä, sun elokuvana. Että sun on vähän niin kuin pakko olla tästä, tai muuten tätä leffaa ei tehdä. Ja Christopher Lee oli silleen, no vittu, kai mä sitten vittu. Eikä, ja Christopher Leehan ei, sillehän ei maksettu yhdestäkään Dracula-leffasta ihan hirveästi. Et Christopher Leehan sanoi, että hän ei saanut kertaakaan Dracula-elokuva näistä Hammerin Dracula-leffoista 5 numeroista joo, niin mutta, kuin palkkaa joo. Ikinä. Mut siihen korostui just silleen, että sehän teki niin kuin intohimosta niin kuin noita roolisuorituksia. Että se... Joo, no itse asiassa, jos puhutaan tuosta Wickerman-elokuvasta, niin siinähän Christopher Lee työskenteli puoli ilmaiseksi sen takia, että se leffa saadaan tehtyä, koska se halusi tehdä sen leffan. Joo, ja Christopher Lee mainitsi, että se oli sen kaikkien aikojen lempparin rooli. Kyllä. Mut hei, nyt jos mennään tota, niin arvosanoihin. Ennen niin... sitä vielä. Joo, sano. Musiikki. Musiikki. Ihan jees. Siis mä dikkaan silleen, että se ei ole mitään niinku semmoista, joka niinku nousisi minkään yläpuolelle, mutta semmoista tosi dramaattista ja yritetty niinku tuoda just semmoista klassista kauhua silleen, ilman joo. Että se kuulostaisi liian miltään B-elokuvalta. Tässä ei ollut sitä, siis niissä Hammerin Dracula jatkoa, siis tulee se semmoinen, muistaakseni aika jatkuva teema, semmoinen niin sitä ei ole tässä ekassa leffassa ollenkaan, mutta myöhemmin niin se on siis tulee se semmoinen että siinä on semmoinen tunnistettava melodia pieni, mutta joo. Tässä ei ollut sitä. Joo, eniten ehkä niinku paino mieleen just se alkutekstin musiikki, joka niinku korostuu just niiden tekstien mukaan. Mutta ne alkutekstithän on helvetin hyvä kohtaus tässä. Niinku. Siis tässä on joo. Esimerkiksi kun myöhemmissä esimerkiksi Hound of Baskervillessä, siinä oli se selkeä teema niille viulle suurimmaksi osaksi hiljasta. Se oli kuulla viulistit, joita tekee hommia kyllä siinä Hound of Baskervillessä. Tässä oli myöskin, että selkeästi niin kuin, niillä oli rahaa niin kuin, antaa, niin kuin, mitä vaikka London Symphonic Orchestralle tai jotain, että tehkää tähän niin kuin, score, mutta se pitää olla yli 10 minuuttia, siihen meillä on niin kuin, varaa. Ja sitten me käytetään sitä siellä täällä. Ja siltä se vähän tuntuu, mutta siis se mun mielestä niin kuin Hammerilla on tähän aikaan just parhainta, että siis suurin osa ajasta niin kuin menee sillä hiljaisuudella ja dialogivoimalla, että siellä ei ole mitään ylimääräistä. Kun tulee action-kohtauksiin, niin siellä on vaan jotain pientä niin kuin nostattavaa ja tämmöistä. Se on juuri mikä ajaa asiansa, et se sitä muista. No, niin, lähinnä sit musiikista jää mieleen se kohtaus, kun Christopher Lee Dracula näyttää ekaa kertaa, niin se tulee semmoinen pam pam. Niin, siis tavallaan se musa on semmoista tosi vähän niin kuin jossain Star Trekin action-kohtauksissa silleen, että korostetaan niin kuin isoja iskuja ja draamaa ja niin edespäin. Mutta toi oli ihan totta, että kyllä tähän jotain ehkä teemaa olisi jäänyt kaipaamaan. Joku semmoinen jingle olisi ollut kiva, joka olisi toi. No ei jingle niin siinä mielessä, mutta mut kuitenkin joku teema melodia, joka olisi niin. Toistunut muutaman kerran. Kyllä. Mutta ihan solid. Ei niinku mitään valittamista ainakaan itselleen. Kato Hound of Baskerville, siellä on vähän. Mutta hei, no, Samuli, kun sulla on mikkisi edessä, niin sanapassa nyt, annatpa sä arvosana nyt ekana sitten tälle leffalle. Siis yhdestä 10. Aloitan sillä, että olen samaa mieltä, kun tätä leffaa lähtiäisi katsoa, että kun puhutaan niin kuin Dracula tästä niin kuin ensimmäisestä Bram Stokerin niin kuin kirjoittamasta. Stroker. Ja juuri näin. Niin, Bram Stoker. Tämä on mun lemppariversio. Joo. Niin kuin katsoa kauhuelokuvana siitä tarinasta. Ja pidän mielipiteeni vieläkin samassa, että tämä menee mulla yli niin kuin Bela Lugosin version, joka on hyvä ja katsottava, mutta kyllä. Tässä on se oma charminsa, joka on enemmän mun makuun. Ja onko tämä paras Hammerin-leffa? No mä en ole kaikkia nähnyt, mutta henkilökohtaisessa mielessä tämä on semmoinen, joka kipuaa näiden kaikkien yli juuri sen verran, että tämä on niitä harvinaisia leffoja, mille minäkin tässä podcastissa mä annan 9. 9/10. Kyllä. Okei. Okay. No mitäs Sam Laser antaa? Siis tää oli todella viihdyttävä. Mä niinku dikkasin niin kun mä en oikein tiennyt mitä odottaa Hammerilta, koska mä tiesin että se on niinku puoliksi semmoista klassista kauhua, mutta
jostain mulla oli ollut, mä en tiedä mistä on tullut, jostain oli tullut mielikuva, että se olisi niin, että Hammer-filmit olisi ollut niin kuin, vähän niin kuin B-elokuja, mutta ei todellakaan. Että tää on ei niin, ne ole omana aikanaan ollut. Että tämä on niin kuin ihan hyvä tuotanto ja niin edespäin. Ja niin kuin pähkinänkuoressa, tämä tuntui vähän siltä, että niin kuin, sulla on ollut niin kuin hyvät hedelmät, mutta sulla on ollut vähän paska se mehupuristi, että sinne on jäänyt jotain. Et niin. Muuten mä antaisin tälle 10, mutta jos olisi ollut pikkasen enemmän, niin silloin se olisi kyllä ansainnut ihan täydellisen arvosanan. Mutta 9 on niin kuin se mun mielipide tästä. Okei. Tota, mulla on jotenkin semmoinen, mä pallottelin tässä, siis tää leffa on ollut aina silleen niin kuin ennen tätä katsontakertaa. Tää on mulle ollut aina semmoinen just 9/10 leffa. Et mä en ole voinut antaa tälle täyttä 10, mutta se 9 on niin kuin semmoinen oikeutettu arvosana tälle. Mutta nyt kun me katsottiin, niin mä rupesin pallottelemaan vähän, että onko tää sitten loppuviimeen niin kuin 8? Koska mä rupesin vähän miettimään sitten, että niin kuin, että omalla tavalla, kun mä rupesin vertaa tätä vaikka The Mummyin, millä mä annoin 8, niin mä olin silleen, niin kuin, että mä heitän tähän väliin, jos sä annat 9, niin sit se on nurinpäin 666. niin, joo, no siis sutahan ei olisi kukaan voinut laskea tuolla meidän kuuntelijoissa. Sam Laserin kommentti ei nyt vaikuta tähän mun arvosanaan, mutta mä pohdin tätä 8/10 tosi pitkään. Että olisiko tämä nyt sitten, että olisiko tämä laskenut itsellä siihen 8/10. Mutta kyllä mä sitten mietin, että Christopher Leen ja Peter Cushingin suoritukset jo pelkästään on niin vitu hienoja. Ja sitten, että Michael Goh on tässä leffassa, niin se tuo niinku, ja kaikki tuotantoarvot ja kaikki. Ja se, että tämä on oikeasti aika tiivistetty versio niinku alkuperäisestä Draculasta. Ja tämä menee oikeasti eteenpäin, tämä leffa koko ajan. Kuten sanoin, Juti. Niin, nyt mennään eteenpäin, niin tota, en mä voi tälle antaa muut kuin 9/10. Eli yes. Se on kaikilta 9. Se on kaikilta 9. Käännettynä 666. Tai sitten, it's going to be the end of days. Kyllä me sekin jakso joskus tehdään. Joo, kyllä me tehdään uuteen vuoteen sitten tehdään end of days jakso. Toivottavasti meillä on sitten halski vieraana, kun sen on pitänyt tulla. Mutta on siinä käsityksessä, kun tämä oli nopeatempoinen elokuva, että tässä olla yllättävän nopeatempoinen podcastikin. Eikö tämä ole vähän lyhyempi kuin yleensä, mitä ollaan kuulmista? No tämä on tämä melkein 1,5 tuntia jo pitkään. No niin, mutta kun me ruvettiin puhua jostain Halloweenista tuossa välissä, niin se ehkä vei vähän aikaa ja näin. Sitten voi vaan sanoa, että aika rianskus siivillä. No joo, siis ei tämä tuntunut mitenkään kai pitkälti jaksolta. Lepako siivillä. Kyllä. Sen mieluiten sen Scars of Dracula-elokuvan feikkilepakon siivillä, koska se on aika vitun naurettava juttu siinä, joka on siis 5. osa tätä Hammerin Dracula-sarjaa, ja siinä on vitun oikeasti huono. Siis, kun tässä elokuvasarjassahan hyvin paljon niin kuin seurataan aina sitä, että miten Dracula on kuollut aikaisemmassa leffassa, niin ne on ollut uskollisia aina sille. No sitten kun teistä Blood of Dracula kuolee vaan silleen, tiedätkö, niin kuin johonkin alttarille silleen, se vaan vittu murenee sinne semmoiseksi niin kuin pulverivereksi tai semmoiseksi kuolee sinne. Niin sitten Scars of Dracula, kun se alkaa, niin sieltä lentää semmoinen vitun kämmänen vittu feikki lepakko, mikä vaan oksentaa verta sen Draculan niin kuin jäänteiden päälle, ja sitten Dracula syntyy henkiin, niin se on jotenkin se, ja sitten se vitun paska vitun feikki vampyyri lepakko, niin se näkyy siinä leffassa myöhemminkin sitten, niin jengi on aina naurannut sitä silleen, että okei, että Scars of Draculassa ei enää kiinnitetä huomiota siihen, että miten se Dracula kuoli aikaisemmassa leffassa, vaan vampyyrilepakko tulee vaan oksentaa verta sen päälle. Suositteletteko, että se olisi seuraava Hammerin Dracula-elokuva, jonka katsoisin? Ei, kyllä nämä kannattaa katsoa järjestyksessä. Onko näissä joku kronologia ihan? On kyllä. Et siis, kun älä jää Hammerilta myöskään Draculaan, katso muita klassikoja, Muumio.
Me voidaan ensi vuonna ehkä katsoa. Frankenstein ja se Baskerville ainakin kiinnostaa. Ehdottomasti katso. Ja Frankensteinin elokuvasarjana on helvetin hyvä. Sitä me ei nyt podcastiin tehty, mutta joskus ehkä mahdollisesti. Niin, tai sitten, ellei mä tee sitten niin kuin muiden videoiden muodosta ja itse niistä jotain videoja, mutta kuitenkin. Mitäs siis, Samuli, meillähän olisi tehty, eikö meillä olisi ensi kuussa taas Bondia? Mm. Tiedossa, ja siinäkin olisi Christopher Lee, että te saatte, mitä tulet katsomaan? No, katsotaan, mitä aikataulut kohtaa, että saatte semmoisen Bondinubi, ettei ollaan, mitään raja. Me ollaan vähän kato, kun me tuossa kesällä aloitettiin ennen erottista elokuuta, niin heinäkuussa aloitettiin nämä Roger Mooren James Bond-elokuvat, aloitettiin niistä tekemään podcasteja, ja me päätettiin, että ainakaan kun tulee välijaksoja niin sanotusti, että ei ole mitään teemakuukausia, niin vedetään sitten näillä Roger Mooren Bondeilla, niin seuraavaksi meidän marraskuussa olisi sitten 007 ja Kultainen ase. Sehän olisi seuraava podcast-jakso. Mä oon kuullut, että se on klassikkoelokuva. Se on. Pohjaksena siinä on Christopher Lee. Christopher Lee on siinä. Kyllähän se sitten pitää tulla. Katsotaan, mitä aikataulut mätsää. Ei se mitään. Katsotaan sitten, että marraskuussa nyt ainakin yksi podcast-jakso tulee. Mutta lokakuun osalta nämä podcast-jaksot on nyt kuulkaas hyvät naiset ja herrat tässä. Että hyvä Halloweeni. Joo. Että jos viime jaksossa ainoa semmoinen kauhuelementti oli se, että minä ja Samuli juotiin kahvia kaljan sijasta, niin tässä jaksossa sitten kai kauhun elementti oli sitten vaikka Christopher Lee, ja meidän kuvailumme Christopher Leestä. En mä tiedä, vittu. Pakko arvostaa. Hei hei. No hei podei. Sanokaa nyt tekis. Hei podei. Ei se muuta kuin hyvää Halloweenia. Hyvää Halloweenia. Hyvää Halloweenia kaikille sinne Pohjois-Savoon tai Savon syrjämmeen sinne syrjämmeen. Tämä viesti ei ollut savonlinnalaisille ja mikkeliläisille, kun tämä oli kuopiolaisille, iisalmelaisille ja muille kaikille ihanille pohjois-savolaisille. Vituri unkarit, saatana, moikka.